No niin, striimaus on käynnissä näköjään. Eli 19.00. Täällä on jo kyselty vähän kommenttikentässä näköjään perään. Ja kertokaa sitten ilman muuta, jos nämä äänenvoimakkuudet ei oikein kuulu hyvin. Mä niitä tässä just tutkailin ennen kuin pistin tämän liven tulille, että ne varmasti toimii. Ja kun noissa videoissa, mitä tässä nyt katsotaan, niin on vähän eri äänenvoimakkuudet, niin mulla on tuolla tietyt asetukset, niin sitten kun pistää jonkun toisen videon, niin voi olla, että ne asetukset ei olekaan sitten niin hyvät, niin kertokaa tosiaan sitten heti siitä, niin laitetaan ne kohilleen sitten ne äänenvoimakkuudet. Eli tämä on tosiaan striimi, missä katsellaan YouTubesta poistettuja meikäläisen videoita ja tommosia vanhoja videoita vuosien takaa. Muutama kappale tässä ehkä keretään katsomaan ja sitten naureskelee niille tai ollaan ihan vakavina, en tiedä. Oikeastaan mä en ole ihan varma itsekään, että mitä kaikkea sieltä on tulossa, kun en mä enää kunnolla muista, että mitä mä oon noihin videoihin oikein tehnyt. Ja niitä on ehkä joku 30 kappaletta kaiken kaikkiaan niitä videoita. No väittäisin kyllä, että voi olla jopa 50 siis video, kun mä tässä katselen näitä, niin mitä on siis tehnyt, mutta sitten on poistanut sieltä näkyviltä. Mut nyt kun aikaa kulunut riittävän paljon, niin niitä uskaltaa taas näyttää sitten täällä. Ja mä oon tähän nyt ensimmäisenä ottanut tällaisen lyhyen videopätkän. Mä pyöritin sellaista nettisivustoa aikanaan kuin apks.fi, ja silloin mä halusin valistaa ihmisille, että mitä oikein tarkoitetaan rekkasanalla. Nykyään mä en ehkä olisi ihan niin tiukka siitä, mutta vilkastaas vähän, että minkälainen pätkä tässä oli kyseessä. 15 sekuntia oli. Joo, ainakin on näköjään kuvan käsittely harrastettu tuollaista alkeellista noin leikkaa ja liitotoimintoa. Nyt se lähti uudestaan pyörimään. Mut 15 sekkaa tosiaan klipin pituus, niin tuolta se näyttää. Oliko se niin vaikea? Ja mun mielestä tosiaan nyt sitten toi rekkasana käyttö, sitä käytetään niin paljon nykyään yleisnimityksenä kaikille raskaalle kalustolle, että se on mulle oikeastaan ihan sama. Se on ihan toimiva sana, semmoinen lyhyt ja ytimekäs, niin ei sit mun mielestä tarvii tällä ruveta niinku paasaamaan sitten, että ihmiset vaan ärsyyntyy siitä. Mulle se on niinkaan hyvä, kunhan roska-autoa ei kutsuta rekaksi kuitenkaan. Sitähän se ei, roska-auto ei ole rekka kuitenkaan. Noin. Seuraavaksi sitten mä ajattelin, että katsottaisiin tuolta Tikanojan ajalta, kun ajoin siellä sekajätteitä keskustassa, ja mä tein tämmöisen videosarjan, kun keskusta kuivat, ja mä just huomasin, että tänne tuli Pomster Master-niminen käyttäjä paikalle, tuli just sopivaa aikaa, koska sähän taisit ainakin digata näistä keskustan kuiva sarjan videoista. Mä ajattelin, että mä nakkaan täältä keskustan kuivat ja otetaan vaikka torstai-osa. Ja nyt kun näissä videoissa on jotain musiikkia, niin mä laitan vähän volyymiä pienemmälle. Että jos mä laitan tämän live-lähetyksen tänne kanavalle myöhemmin, niin YouTube ei sit välttämättä tykkää noista biiseistä, kun mulla ei siis mitään haju, että onks noista tekijäoikeusasiat millä tolalla. Tuskin tuohon aikaan on välttämättä niitä niin paljon miettinyt. Eli voi tulla niitä strikeja, jos mä annan näiden musiikkien kuulua tässä. Laitetaan ainakin tällä vähän hiljaisemmalle. Mut siinä on näköjään jo GoPro-kamera tai mikä tossa nyt onkaan ollut, niin tullut kiinnitettyä sinne jonkin hytin takaseinään näköjään. Ja siinä on, oiskaan tää jotain, mä veikkasin tää jotain kevättalvea, milloin tää on kuvattu. Tai sit tää on loppuvuotta sillä, että on vähän jotain lumihippuja tullut maahan. Joo, keskusta kuivat oli mahtavia. Niin, ja siis tästä tuli Finnish Elevator siitä toive, että ei muuta kuin mitä kaikkea pakkari syö tuli. Eli semmonenkin video tosiaan tuli tehty. Se taitaa löytyä arkistoista. Eli laittakaa vaan toivomuksia, jos muistatte jotain vanhoja videoita, mitä mä oon tehnyt. Niin toivomuksia siitä, että mitä haluaisitte nähdä. Et me ehkä voidaan sitten vähän hyppiskellä näissä videoissa, kun täällä on tämmösiä, ei jumalauta, 55 minuuttia.
Mä ajattelin, että taas ollut joku 15 minuuttia maksimista, että ei, ei, ei hyvää päivää. Siis oikeesti, 55 minuuttia. Jo, eiköhän tää ole jo nähty, tää stop-nappula ahdikin, että täytyy vähän skippailla ja tuleeko täällä jotain puhetta. Mä en ymmärrä, tää henkilö voisi kääntyä tähän. Mahtava toi vasemman, okei. Pujoparta. Täytyy sanoa. Sehän tosta taisi vielä vähän kasvaakin. Eli jäi kuormaa päälle ja ajoin. Hei, sanokaa muuten, jos lähtee toi äänikin kiertämään, että mulla on tässä nyt ihan noin kajarit käytössä. Mä yritän jotain kuulla niistä, mutta toivottavasti ei sitten nappaa toi mikki niitä ääneen. Sanokaa, että rupeaa kiertämään se ääni. Niin, koska tulee parta takas? Toi on myös hyvä kysymys, että pitäisikö lähteä kasvattaa tuollaista risuparta. Toi oikeastaan aika... Toi on sen näköinen, että tohon voisi joku vihaisen asiakkaan ehkä tehdä mieli tarttua ja kiskoa sen, että nyt tuu tänne, saadaan tyhjentää nämä pytyt. Nämä on ollut 3 viikkoa tyhjentämättä. Että ehkä se ei ole välttämättä hyvä idea toi tuommoinen... Muutaman paikan oli ottanut, niin rupesi lämpö nousemaan sen verran, että piti jo ottaa takki pois. Noniin, eli tohon aikaan on ollut jo ollut toi tuttu ongelma, että rupeaa lämpö nousee siihen malliin, että joutuu ottaa vaatetta pois. Elikkä toski on tosiaan kun kevät talvi, niin siellä on tommonen pitkä hiainen teepaita päällä. Ja teepaidasta olevisesti on siellä näköjään puhutaan. Ja toi kalastajahattokin oli siihen aikaan jonkinlainen tyylillinen ratkaisu näköjään. Onko niin lämminperinen vai kylmäperinen vai miten kommenttia jo, että tämä roskakuskin näköinen mies. Miten hän tämän ottaisi sitten, että onko toi sellainen Averagen roskakuskin luukki sitten ollut kenties. Ja kroppa kyllä liikkuu koko ajan. ADR-säiliökuljetus voisi tehdä, laittanut Pekka Grönholm tuohon, ja tämä oli varmaan videotoivomus ja ADR-säiliökuljetuksista tällaista kuljettaa matkassa. Tämä on tietysti aika ristiriitistä ehkä sanoa, koska sitten kuitenkin tämä tila on yksi puoli. Kyllä noita videotoivomuksiakin ilman muuta voi tuohon kommentoida. Ja sitten tässä on semmoisia liikkeitä, jotka kun ne toiset... Mutta siellä näköjään perutellaan tuossa, miksi toi nyt Minna Kantikin tuo. Siinä oli tommosia mäkipaikkoja, hypitään vähän eteenpäin. Tuleeko tässä jotain uutta kuvakulmaa kenties? Takaa yhtäkkiä tai ailoon. Se oli niinku aivan siinä kyllä. Suu käy kyllä kovasti ainakin. Katsotaan mitä, mistä tässä puhutaan. Tämmönen tsemppaus, kova tsemppaus oli käynnissä siinä. Joku kova tsemppaus ollut käynnissä. Moni ihminen siis on tiedostanut tämän raivon ja se on melkein jo vähän sellainen läppä ja en mä tiedä, en mä ihan varma, onko se mulla itselläkin joskus, mä oon pelkkä läppä, mutta niin... Mistähän raivasta mä oonkin jo puhunut? Ei se ärtymys kyllä aina tunnu läpältä, mikä niinku iskee, kun oikein veemäisesti vaihtuu ne valot ja... Okei, jotain liikennevaloraketusta perinteistä. Ei oikeastaan varmaan muuttunut mihinkään, mutta täytyy kyllä sanoa, että tämä on sitten tuolla Jyväskylässä ollut paljon helpompaa toi ajaminen noiden suhteen, kun me vertaan nyt tuohon, että tuolla stadissa pyörii. Kyllä siellä meinaa olla pinnan kalla kirjaa. Sanotaanko, että mä oon kuitenkin sellaista sietokykyä saanut niihin liikennevaloon, mutta se on välillä siellä kapuloita rattaisiin, niin aasteellista on kuitenkin. Kovaa palaa sitten, varsinkin just kun on, siellä on niin kuin kiukkasena liikenteessä varmaan. Kyllä tämä perus avautuminen tässä videolla sitten kyseessä kuitenkin. Varmaan taustalla on ja ehkä mä toivon mukaan, että pystyn sitä selittämään teille. RV Fin laittaa itse huomenna lähden Syrjäkylille pakkarilla. Ei ole valoista haittaa. Ei varmasti. Siinä, ja että joutuu, täytyy kyllä sanoa, että kyllä maistuisi itsellekin semmoinen Syrjäkylillä ajelua. Mä olin itse asiassa tuossa elokuussa niin Riihimäellä ja Hämeenlinnassa ajamassa pakkaria. Ja maistui ihan hyvältä päästä. Ihan puhdasta maaseutulekki oli siellä Hämiksen puolella. Siellä ajettiin hiekkatietä, asfalttitietä nähtiin vuoron alussa ja vuoron lopussa. Ja mulla on sieltäkin jotain videomateriaalia kyllä. Hypitäis taas vähän. Nyt on näköjään kamera siirtynyt tonne hytin yläkulmaan. Tuossa alempana. Toisaalta olisi siinä ollut... Täytyy sanoa, että ei ehkä semmoinen kovin... käytännöinen kuvakulma, en käyttäisi välttämättä nykyään tällaista kuvakulmaa. Ihan hyvin vielä pysäyttänyt sitä valottia. Näkehän tässä tietysti vähän tonne ulos. Kyllä se kävi mielessä. Ja sen jälkeen on muutama muukin persmäki tullut otettua. No, persmäki on tullut otettua. Vähän tuossa muisteluita siellä. Niin ihan tässä
joku kuukausi takaperin ja siinä ei käynyt ihan niin hyvin. Että... Se miksei siinä käynyt niin hyvin oli se, että mä en omin avuin päässyt siitä jatkamaan. Elikkä olin kyllä lähellä, että räsäyttänyt semmoisen jonkun varastorakennuksen. Niin mä puhun tuossa siitä tapauksesta, mikä tapahtui Pieksämäellä. Mä olin ajamassa kevättalvella siellä. Ja... Eli tämä vielä olisi jotain 2014, 2015 vuotta. Onko mahdollista? Kun mä oon ajatellut, että taisi paljon vanhempaa matkua, mutta ei, 2015 vuodelta. Tosiaan silloin 2015 kevättalvella tuli otettua persmeet siellä maatalon pihassa. Lähin uhkarohkeasti nousi sieltä peliästä mäkeä, niin ei se mennytkään sitä ylös asti. Se auto. Ja auto lähti valuun taaksepäin ja irti melkein rysäyttää tosiaan semmoisen joku se piha rakennuksen seinään, mutta lumipenkka pysäytti sen auton. Se tuli sitten se isäntä traktorilla jees. Siitä mä tuossa taidan olla kertomassa. Ja katsotaan vähän, että täällä oli onko sulla ollenkaan julkaisemattomia kuljettajan matkasvideoita? Tällä hetkellä ei ole mitään sellaisia valmiiksi tehtyjä videoita, että täytyy sanoa, että muutamat matskut on tullut kerättyä, mutta ne, mä en ole sitten niitä editoinut valmiiksi. Mä en ole sitten ehkä ollut tyytyväinen niin materiaaleihin ja tässä vaiheessa varmaan täytyy sanoa, että ei niistä sitten mitään tulekaan enää. Ja noin kuljettajamatkasvideot ylipäätään on aika sellaisia resurssisyöppöjä, että tällä hetkellä en pysty sellaisia tekemäänkään. Näillä resursseilla, mitä nyt on käytettävissä. Ja ei taida tulla lumia kovinkin tänne etelään, niin saa aika kivasti. Vai onko lumi millainen ongelma teikäläiselle? Mä sanoisin, että ei se kyllä ole ainoa ongelma lumesta, vaan lähinnä siinä, kun yrittää fillaroida noita työtä. Mutta kun tuonne liikenteeseen lähdetään, niin täällä etelässä tai kun kaupungissa ajelee, niin se ei ole se lumi kyllä juurikaan mikään ongelma. Viime talvena oli jo jotkut lumimyräkät, mitkä tuotti jossain Kallion Jyrkilä kadulla haasteita. Mutta sitten kun niitä haasteet tulee, niin tulee kaikille. Enkä mä niinku sitten stressaa mitenkään enää omasta ajamisesta. Enkä talvea pelkää enää alkuunkaan siihen malliin kuin mitä pelkäsin joskus kun aloittelin kuljettajana. Tasainen ja kantava. Eli ei se mulle kyllä ole ongelma. Toki sitten voi harmittaa joskus, kun sitä lunta on paljon ja astiat ei liiku lumeessa niin hyvin. Se on semmoista perusharmitusta, mikä varmaan tulee kaikille muillekin. Kyllä pitäisi vähän eteenpäin. Kamera saa olla hytin kulmassa ja meitsi siellä pälättää. Juttua riittää kyllä ihmeen paljon. Ja semmoinen tilanne äkkiä, kun tulee tuolta kuitenkin kuuntelee. Ai, että toi näyttää hirveältä toi kamerassa ollut joku tämmönen aivan järkyttävä kylmä, niin sen järkyttävät nuo kuvausasetukset. Se on liian kylmä. Joku raja on kyllä sillä... Siis toi varmaan kuvaa jollain 30 FPS:llä ja sitten siellä on tommonen vaihtuva sulin aika, niin toi näyttää tosta kauhealta. Mutta aivan mahtavaa, tämähän tää on. Nykyään siis kun ymmärrän kamerasta enemmän tuohon aikaan, niin olen ne asetukset katsonut sitten erikseen. Ehkä miellyttävämmän näköiseksi, mutta mennään tällä sitten kuitenkin. Ei ollutkaan niin puhdas. Tässä ajella on vissiin mäkimatissa. Ja tää on kyllä kevättalve. Tästä ottaa varmaan jotain huhtikuuta jo. Kun sieltä tulikin ei varmaan voi sanoa edes kevät talve, vaan ihan kevättä. 2015 vuosi tosiaan. Vuosi myöhemmin mä jo ajelin sillä pilkkiautolla, minkä mä olin saanut kuittiautoksi. Mutta tää oli keskusta kuivat, oli tosiaan varmaan 5 videoa tällaisia saatana tunnin mittaisia. Kukaan ei vaan jaksu katsoa näitä, mutta siis toisaalta kyllä mä tiedän, että tällaisille pitkille videoille on se yleisönsä. Ja mulla on nyt itse asiassa valmistumassa yksi semmonen pitkä video. Tosi se on niin pitkä, että mä varmaan laitan sen kahteen osaan, mutta se on tosiaan kuvattu töistä. Tuossa on viime maanantaina, se on ihan loppusuoralla se video, että se tulee varmasti lähiaikoina pihalle, tai kipille, jos se tulee osissa, niin ne osat tulee. Tarve siirtyy kauemmas. Mutta hypätään tästä vaikka seuraava video tuossa, kun mä mainitsin sen, että kuittiauton olin saanut. Pistetään pauselle tuohon. Siitäkin oli joku pätkä. Mä en oikeastaan ymmärrä, että miksi mä oon poistanut sen YouTubesta. Eli täältä kaivetaan tämmönen kuin kuittiauto ja ikiomat hommat niminen video. Ai kato, siellä on jo hattu vaihtunut ja pujoparta on lähtenyt. Alkupuolen päivä ja minä tässä... Joo, katsotaan vähän, mitäs kommenttia tänne on tullut.
video, koska nyt on erittäin... Ja sanokaa tosiaan edelleen, jos ette kuule hyvin jotain. Mä säädän noita äänenvoimakkuuksia sitten sen mukaisesti. Mulla katsotaan täältä vähän, että tulee vähän kommenttia. Kyllä. Tämän tyyppiset perustyöpäivät on kyllä parhaita, missä näkee minne ajellaan, kuten stadin ja kotikkivideot. Jes, toi oli hyvä palautetta. Tämmöisiä perustyöpäivävideoita kyllä teenkin. Ja on tosiaan tulossa nyt viime maanantaita semmoinen. Morjesta tiski ja tiskit koneeseen, kyllä. Tai sitten tiskit tiskataan käsiin. Ja Mörjes, tää vaan kuivattu pellille kanssa. Ja Sarel kysyy, että omistatko vielä Fordin. Kyllä, mulla on edelleen Fordi. Raptor ja sitä ennenkin edeltävät autot, ainakin edeltävät 4 autoa on ollut myös Fordeja, eli pitkään ollaan vedetty Fordeja. Miro Ankalle kanssa morjesta ja iltaa Heikille ja mahtavaa, että kanavan sisältö on kunnossa. Ja hei, nyt tämä netin kanssa saattaa olla muuten jotain häikkää sitten. Mä tuossa huomasin illalla, että se vähän toimi hitaamman puoleisesti. Eli minun nettinopeus on aika ehkä surkea tässä tällä hetkellä, mutta toivotaan, että tämä lähetys on edes jotenkin katsottavissa kuitenkin. 12 000 tilaajaa kertoo, että katsojia on. Ja siis toi on kyllä määrä, mihin kannattaa olla tyytyväinen. Tuossa muuten näkyy se väliaikainen auto silloin, kun jouduttiin vielä odottamaan sitä varsinaista autoa. Eli se on aika tyypillistä, että varsinainen auto on myöhässä, tulee siis myöhässä tehtaalta, myöhässä varustelusta tai päällirakentamisesta, voi tulla jopa myöhässä sieltä jostain viimeistelystä, kun siellä tehdään teippaukset sun muut tämmöiset hienosäädöt. Sitten otetaan joku väliaikainen auto, ja tossa oli väliaikainen auto, joka meni sitten muistaakseni Saarijärvelle. Et siinähän oli tommonen pienempi pilkki, tommonen pienempi pilkki tosiaan pakkarissa tai tossa peräportissa, ei, kuupassa oli tällaiset ihan peruslaidat, ei ollut sellaisia korotettuja laitoja. Ja sitten toi oli toi kattoluukkukin erilainen, se oli tämmönen liukuva se kansi siihen, kun siinä varsinaisessa autossa oli semmoinen auki tarttuva. Mut siinähän mä taisin kertoa jotain tästä, että tosiaan sain ikioman auton ja se oli meikäläiselle kyllä todella suuri hetki saada semmoinen kuittiauto, ja sitten kun sitä ajoi sen 2,5 vuotta ainakin niin kuin ihan yksin lukuottamatta tietenkin lomia, joille mä en edes malttanut suunnilleen jäädä, koska sillä autolla oli niin kiva ajella, niin se oli hienoa, koska sitä sai pitää niin kuin sitä autoa hyvässä kunnossa, kun sillä itsekseen ajo. Okei, ja Heikki Pekkanen jatkaa, että ammattimies on turhan kriittinen itselleen. Voi se olla, että sellaista itsekritiikkiä on, mutta tässä tietysti vedetään huumorilla tämä live-lähetys, että voi vähän naureskella tietysti tälle tekemiselle, että mitä se on ollut muutamia vuosia sitten jopa. Jos mä tein ensimmäisiä videoita tubeen joskus jo 10 vuotta sitten, niin silloin se on ollut kyllä jotain ihan muuta se tekee. Ja innolla odotellaan ensi videota kirjoittaa Finnish Elevators, eli just tosiaan sanoin, että semmoista työskentelyvideoa tulee, mutta tulee paljon munkinlaisia videoita. Mulla on oikeasti niitä nyt tuolla putkessa valmistumassa, mä oon todella tyytyväinen tällä hetkellä. Ei tule muita ajohommia, se on tätä hommaa. Hei, tuossa puheessa kuuluu nyt tommonen jyväskyläläinen aksentti ehkä, että kyllä se on vähän muuttunut nyt, kun täällä asunut etelässä joku sen vuoden. Ja se oli ihan helkutimoinen onnenpäivä, kun mä sitten sain tän. Eli mä halusin tähän älyttömästi, mutta mä otin pitkä video tää muuta. Okei, se päättyy kohta, se oli 4:58. Ei ole niinku vaihtelua, että ei ole. Mutta kyllä se oli hienoa saada tota kuittiautoa. Kärryhommiakaan välttämättä. No siis välttämättä, mä sanon välttämättä, kun ei täällä niinku ole mikään kiveä hakahtua. Että on ollut muutoksia huomattavasti, on niinku hyvinkin yllättävätkin asiat saattanut muuttua. Niin en ihmettäisi, vaikka niinku tässäkin tulisi tämän muutosta, mutta oletus on nyt se, että tää on kuitenkin nyt sit tätä hommaa jatkossa. Että se voi olla vähän pettymys, mutta niin katsotaan, mitä tästä kehkeytyy.
Morjesta päivää. Joo, eli se oli siinä. Olipas äkillinen videokatkeaminen, ei ollut minkään sortin lopetusta, ei ollut mitään, että se on morjesta, moi, nähdään ensi videolla, jada. Et se vaan kylmän viileästi poikki. Mä veikkaan, että tossa on ollut semmoinen tapaus, että mulla ei ollut mitään järkevää sanottavaa, ja mä en ole kuvannut siihen mitään lopetusta siihen videoon, niin sitten on käynyt tolla tavalla. Hei, nyt mennään itse asiassa, mennään nyt vähän pidempi aika taaksepäin, mennään tonne vuoteen 2013, itse asiassa 2014, tämä on jotain tammikuuta 2014, ja mä oon täällä vähän eri hommissa, ja täällä mä puhun mokaamisesta kuljetusalalla, että katsotaan, että minkälaisia viisauksia on tullut esitettyä 9 vuotta sitten. Ei hyvää päivää toi hiustu. No, se on tommonen jonneluukki, että tossa ikä on ollut silloin joku 21, ei kun hetkinen, 20, no kohta 23 vuotta on ollut ikää tossa kohtaa, niin kyllähän se saattaa näkyä tietysti tossa. Ja tossa mä oon tosiaan ajamassa tällaisessa firmassa, mikä osoittautuu kusetusfirmaksi, ja mä olin silloin vaan nuori ja kokematon, ja sen takia annoin tulla huijatuksi itseni, että nytten minähän olen siis tietysti tarkka siitä, että minkälaisiin työpaikkoihin menee töihin, mutta toihan oli törkeydessään ihan huippua toi firma. Mutta siellä mä ajoin tuollaista vaihtelevaa autoa ja kärryy kanssa, se oli tällaisia siirtokuljetuksia Konaalan sorttiasemalta tuonne MSO-kaatopaikalle. Mitäs mä siellä nyt oikein selittelenkään? Okei, jos jotain, joku moka on käynyt siellä nyt. Siellä on vähän toista kuvakulmakin tarjottu Turun motorilla. No niin, mikä se moka oli? Niin, toi oli tommonen ihan naurettava juttu, mistä niinku tehtiin kärpäsestä härkäneen. Siis vaakalaput puuttu. Ja nehän sai ne vaakalaput sitten kyllä haettua sieltä vaaka-asemaltakin jälkikäteen. Ja en mä edes muista, puuttuko ne todellisuudessa vai haluttiinko siinä vaan niinku sitten saada jotain perusteita heittää pihalle sitten tosta työsuhteesta. Aivan käsittämätön touhua. Niin, sieltä vaaka-asemat saa aina lopulta. Ei mitään taloudellisia menetyksiä, ei mitään muuta kuin pikkasen ehkä jonkun työaikaa meni siinä jo muutamia minuutteja. Mutta tämä ei ollut edes niin kuin ensimmäinen moka todellakaan, eikä mun kaikki mokat ole ollut edes tällaisia näin kevyitä. Nyt on tapahtunut kalustovahinkoja, semmosia pieniä tuhoutumisia, varsinkin niin uraa aikoina, missä niitä ehkä tuuppaa niin kuin tapahtumaan, kun siinä vasta harjoitellaan siihen työhön. No niin, mä näillä kertomuksilla varmaan jo sain peloteltua puolet jengistä, jotka olisi yhtään ollut kiinnostuneita. Niin, mä voin kyllä allekirjoittaa ton tällainen 10 vuotta, 9 vuotta myöhemmin, että niitä uraa alkuvaiheessa varsinkin sattuu niitä havereita, eikä ne ole semmoisia maailmaa kaatavia asioita, että ei se, jos aloittavalle kuljettajalle tapahtuu joku kämmi, niin siitä ei pitäisi kenenkään suuttua. Jos suuttuu, niin se on mun mielestä epänormaalia. Nimenomaan aloittelija ei sieltä koulustakaan tule täysin valmiita ammattilaisia. Totta kai toisilla kehitys on pidemmällä kuin toisilla. Mutta silti se täytyy ajatella, että aina se muutama moka voi siellä ura alkuvaiheessa tapahtua. Kyllä mä ottaa niistä opiksi. Eli jos sä alun alkaa, oot semmonen, että sut puuttuu se motivaatio, ei oikein kiinnostais alkuunkaan, niin todennäköisesti silloin käy myös niin, että sulla ei tuu sitä, sulla ei motivaatiota alkuunkaan. Niin tossa sitten se, että motivaatio on tärkeetä, että ottaa niistä virheistä opiksi. Jos sulla on motivaatio vaan riittävän kunnossa, niin suorastaan haluat päästä
Katsotaas vähän tuota. Ei hyvä päivä. Täällä on kommentteja tullut oikein huolella. Ja katsotaas, tois kesänä olin Lassila Tikanella ajamassa 5 kuukautta roskautoa Laukaassa, joka toinen viikko maaseuta, joka toinen viikko asualueita. Toi kuulostaa oikein hyvältä ja Laukaa tosiaan alkoi uutena urakkana LTL Jyväskylässä, kun ne voitti tämän Mustankorkin kilpailutuksen. Laukaa siis siirtyi tähän kunnan järjestämään jätehuoltoon. Siellä oli sitä ennen käytössä se systeemi, että jokainen saa valita itse urakoitsijan. Silloinhan Laukaan puhtana pito, joka oli paikallinen yritys, niin oli vahvoilla. Moni asukas käytti heidän palveluitaan, mutta sitten siirrettiin tähän malliin, mikä on hyvin yleinen nykyään joka puolella Suomea, että tosiaan kuntayhtiö kilpailuttaa sen urakoitsijan. Et sentään ole vielä nostoriautoja ajanut videoilla. No siis enemmän ole sellaisia oikeita niin kuin nostoriautoja, mutta siis tietysti jos nyt ei lasketa tällaista jäteauton pilkkiä, niin en. On näitä videoita tullut katsottua opiksi. Ammattipätevi suorittu kuun loppuun mennessä. Mahtava juttu. Ja jos näistä videoista tai niistä, mitä siellä tubessa on tarjolla, niin on ollut apua. Ja Virpi Muh toteaa saman homman. Paljon oppia saanut videosta. Kiitokset siitä. Lara the Gamer, saitko tietoon, kuka rikko sivulasin? En ole saanut siis, se ei todennäköisesti tule koskaan selviämään. Mä veikkaan, että joku satunnainen ohikulkija viittaa siis minun oman auton hajotettua sivulasiin. Aki, millainen kone sinulla on datan varastokyvyltä? Eli jos puhutaan siis tietokoneesta, niin datan varastokyvyltä mulla on siis yhteensä ehkä joku 3-4 teraa tuossa säilytystilaa tuossa tietokoneessa, ja siellä nyt on mun mielestä ihan hyvää rautaa, että pystyy näitä videohommia tekemään. Siis sanotaanko, että mun videohommien tehokkuus nousi huomattavasti, kun mä sain viimeinkin päivitettyä näyttiksen ja uuden prossun ja emolevyn ja hyvää muistia tuohon lisään. Nyt niin kuin tosi oikeasti sulavasti pystyy tekemään videoita. Ja koirapuiston mologi, bonus termaster, muistaa koirapuiston mologin, eli siis sehän oli sellainen, että kun se säkki nostettiin, siis se oli vielä sellainen säkkimallinen molokki. Tämä varmaan alkoi alusta tämä video. Hypätään seuraavaan. Katsotaan täältä äkkiä joku tämmöinen. Tämä on ehkä semmoinen kanssa sarjassa, että kättä naamalle puoliperävun irrotus. Niin tosiaan se koirapuiston molokki oli semmoinen säkkimalli. Kun siellä sitä koiraa kakkaa siellä säkissä, niin se on tämmöinen vesinoro aina valuu. Semmoinen ihan puhtaasti paskainen vesi, koska ne kakkapökäleet lillu siellä säkissä. Ja tämmöinen opetusvideo puoliperävaunun irrotuksesta. Jotain tuossa mä selittelin, mutta oli ilmeisesti niin julkaisukelvotonta tavaraa, että oli pitänyt vaan musiikki laittaa siihen päälle. No, noinko se sitten tapahtuu? Mä muistelisin, että tästäkin videosta tuli kommenttia, eli ne tyypilliset näkemyserot siitä, että missä järjestyksessä nuo asiat täytyy tehdä. Tuskinpa siinä nyt mitään 100% totuutta on kuitenkaan lopulta. Mutta tämänkin videon mä olin laittanut ehkä muistaakseni ensisijaisesti sitä blogia ajatellen, eli sitä apepas.fi-blogia ajatellen. Sitäkään ei ole siis olemassa, tai siis se löytyy netistä sellaisena jonain skämmisivustona, että siis joku on käytännössä niinku varastanut multa sen kaiken sisällä ja julkaisee jollain omalla domainillaan niitä sitten. Mä nyt en oo siihen jaksanut puuttua sitten. Okei. Tossakin mä olin tuolla PK-seudulla töissä ajamassa tommosia varastosiirtoja Ineksillä. Oliko se siinä se video? Ei se ollut siinä vielä. Tossa viimeisesti ollaan näyttäminään nyt sitä, että joo, lasketaan pusseja alas, kun ajetaan tosta vaunun alta pois. No, se on varmaan ihan oikein. Ja näin, Fade to Black, ja sieltä tulee musiikin käyttöoikeudet. Selvä. Se oli semmoinen. No, kai toi oli, sanotaan, että toi oli sen ajan standardeilla tietysti varmaan ihan jees video, että ei siinä sen kummempaa. Sitten pitäisikö meidän hypätä sitten täältä. Tää video varmaan kyllä oikeasti. Kehtaanko me laittaa tätä? Tässä on jo kehitelty tällaista hyvää päivää tai pipo oikeasti. Muistaako joku tämän videon muuten? Eli tää oli tällaista kappalettavara hommaa älettäjällä silloin.
Hyvää päivää kaikille katsojille. Hyvää päivää. Tämän videon teemana on... Voisi tässä kohtaa tulla jotain hyvää päivää, mitä sisältää. Ensimmäinen kerran. No ei vaan, miksi mä tästä on niin hämilleen. Tähän on ihan jees. Kappaletta varaa, joo. Okei, mutta siis katsotaan vähän kommentteja tässä välissä. Käytössä on siis tämä... No sanokaa tosiaan edelleen, jos äänenvoimakkuuksia tarvii muuttaa, että meinaa kuule jotain. Mutta täällä oli, mitä asioita toi olisit kiinteistön omistajan ottavan huomioon, kun tyhjennetään säiliöitä. No siis roskasäiliöitä. Puhutaan ihan tyypillisesti astioista, ja totta kai niin kuin se, että nois jätehuoneet alun alkaen riittävän tilavia, että niitä on helppo ottaa niitä astioita ilman, että tarvii siirtää muita astioita edestä. Ja sitten tietysti tämä perinteinen, että tehdään lumityöt ja hiekotetaan jäiset, ja siellä ajeltu tuollaisella Mersun pullakaupilla. Noin nyt ehkä äkkiseltään tulisi tässä mieleen. Liikenteessä Mersulla ja kuorma-auto... Mä tiedänkin, kelle se meni se auto Saarijärvettä, ainakin kuka sitä ajoi. Meinaa itse on täältä Saarijärvettä, okei. Kuorma-auto. Kyllä, kyllä. Mäkin ehkä voisin kuvitella, että kenelle se silloin meni. Tykkään eniten näistä live-lähetyksistä. Toi on jees. Mäkin sain tämän ajatuksen tästä live-lähetyksestä sillä lailla, että okei. Mutta on pitkään pyörinyt mielessä, että täytyy toteuttaa se. Mä vaan laitan, että okei, että viikon päästä tämä live tulee ihan samaa, että onko mulla tämä ohjelmaa viikon päästä. Pistetään tämä live, jos niitä ei tee niitä asioita, niin ei koskaan toteudu. Savolaista suoraa puhetta ei onneksi ollut, tai no mitä onneksi, mutta siis se oli sellaista keskisuomalaista tasalatteita puhetta, siis sellaista niin täysin kantaa ottamatonta, täysin neutraalia puhetta, sellaista hyvin keskimääräistä, koska ollaan Keski-Suomessa. Voisiko sitä paremmin ilmaista? Peter Bill vai Genworth? Olisiko päheätä päästä kokeilla noita Amerikan ihmeitä? Mun mielestä ne Amerikan ihmeet, jos nyt ajatellaan niitä autoja, niin mun mielestä ne on vähän semmosia, ei ne niinku mun näkemystä kuorma-autosta vastaan. Voisi niitä joskus vähän mielenkiinnosta kokeilla. Mutta niinku kyllä toi jenkkitouhu voisi kiinnostaa nähdä muutenkin vaikkapa, niinku, että miten se jätehuolto siellä pelittää. Et siitä tietysti näkee aina tämmösiä videoita, että siellä tosiaan appari ehkä matkustaa siellä peräportissa ja tosiaan sit käydään jostain ämpäreistä kaatelussa niinku huuppaa tavallaan. Niin välillä se näyttää tosi alkeelliselta, kun vertaa mitä se meininki Suomessa on. Näissä hommissahan pääsee erityisen paljon soittelemaan asiakkaille. Ja soittelu harrastetaan tänäkin päivänä vielä. Mulle se on kauhea kammoksena aina. Vaikka mä en edes aja kapisautoon, mä ajan pakkareen. Siis silti niitä soittelut tarvii tehdä no viikoittain käytännössä. Se on tässä yrityspuolella nimenomaan korostuu se soittelu. Tuo kotitalouspuolella tarvitsisi ehkä kerran vuodessa soittaa kellekään. Ehkä jopa niinku kiukkunen. No jos ei sitä ihan, niin ainakin sitten semmoinen vähän nihkeä tai semmoinen sen kuulonen, että olisi suunnilleen niin kuin herännyt hirveästä krapulasta, vaikka olisi niin kuin jo joku keskipäivä meneillään. Okay. Ja sitten niin kuin tuntuu, että se asia ei mene millään läpi. Se tyyppi on vähän niin kuin, että niin joo se, joo, no se on täällä ja täällä, sitä ja tätä. Että, semmoista tapauksista tietysti on sitten semmoisia soittamissa semmoisia ikäviä, mutta niin kuin suurimmaksi osaksi on hienosti se Aki vaan lunastaa Jyväskylän murteella. Tuossa varmaan kuuluu se Jyväskylän murre tosiaan tämän aikaisessa videossa. Tämäkin on ikäisittää vuodelta 2016. Voisi olla, tai ehkä just se talvi ennen kuin mä sain sen kuittiauton ja aloitin ne pirkkihommat. Hei, jääkö nää YouTubeen? Tupee päässä kyllä, mutta toi oli todella hyvä kysymys. Ensinnäkin mä ajattelin, että tämä live-lähetys nyt varmaan jää tänne, jos ei tosiaan YouTube vedä hernettä enää noista musiikeista, mitkä tosta saattaa kuulua riittävän kovalla läpi. Mutta mä myös mietin, että pitäisikö noita poistettuja videoita vähän niinku remasteroida ja pistää uusiksi tulee. Ja siinä on vielä se, että kaikkien nähtäväksi, että ainakin osaa niistä, tai sitten jos niistä tekisi jonkun koosteen tai jotain. Kun mä nyt vähän mietin, että jos 55 minuuttia on yhden keskustan kuivat videon pituus, niin okei, sille löytyy varmasti katsojia sillekin pituudelle, mutta se ehkä siitä enemmän tekisi jonkun koosteen sitten. Joo, aikamoinen babyface ollut kyllä. Minkäs sillä voi, että on ollut? Mitäs 7 vuotta nuorempi? No, nyt mä niinku ootan tässä hetken aikaa, että mä hirveästi... Koska tekisit videota, missä kerrot laajemmin itsestäsi, minua kiinnostaa henkilö kanavan takana. Tosin se vaatii syventymistä omaan elämään. No, voi olla tosiaan, että
että se oma henkilö on jäänyt vähän paitsi on sit näissä videoissa, että ehkä sitä ei, tarkoituksella ei ole halunnut niinkään tuoda esiin. Mutta mä oon myös ajatellut, että se tulee vähän näissä videoissa näkyviin, että minkälainen henkilö on. Että en ehkä nyt lähtisi tekemään mitään sellaista hirveätä omaa storya, ainakaan välttä tälle pääkanavalle. Kahtaista mun piilotetun rekkavideo, jos lähetät. Voin katsoa, mutta tarkoititko, että siitä tässä kun live oikein laittaa pyörimään? Ehkä sä vois katsoa sillä ihan ilman live-lähetystä kuitenkin, että voit sä sen totta kai lähettää. Jos sulla on linkki siihen videon katselusivulle, niin voit lähettää sen. Mä nyt mietin, mikä olisi paras tapa, että voit sä ottaa sen mun mailin vaikka sen linkin. aki.pouta@gmail.com on osoite. Miksei se soita? Jos ei mitään tee, niin ei mitään koskaan satukaan. Varmaan viittauksena just tähän keskusteluun, tai minun pohdintaan siitä, että nyt mokia sattuu ura alkuvaiheessa. Ajoin kerran edellisessä firmassa hiasella parkkikylttiin, oli vaan toisella merkatulla paikalla ja jäi pahasti lähdössä katveeseen. Se tommonen ei ole mun mielestä mitään, että se onkin liikennemerkki ajaa. Siis ne on semmoista niinku kulutustavaraa, että niitä tuota kaupungin urakoitsijoiden varastosta löytyy niitä merkkejä. No ehkä 75 euroa kappale, ja sit vaan pistetään uudet sinne tulee, jos tota joku auto sattuu vähän kolassa. Että mä niistä ottais niinkään paineita. Toki sit se, että jos auton maali... Tässä on keikkana... Wow, dim branches. Jos auton maalipintaan tulee jotain jälkiä siitä, niin se on ikävämpi. Jos on semmonen alumiinikyltti vaikka... tuota, noin, no mitä koneessa on sisällä? Tuosta löytyy... GeForce RTX 3080 näytönohjain, emolevyyn tarkkaamalle muista joku asuksen emolevy. Sitten siinä on i5 12500K-sarja, tai toi prosessori, ja sitten muistia on 32 gigatavuun muistaakseni yhteensä, ja rammia siis, ja sitä säilystilaitos on se 4-5 teratavuun tossa. Semmonen löytyy valmiiksi astiahallista, että ei tarvinnut kun lyödä siihen tarvitsee. Astioiden putsausta ennen kuin toimitetaan asiakkaalle. Astia täytyy olla puhdas siis sisältä ja ulkoa. Että saatella tosiaan tilaa uuden astian, niin kestää olla puhas. Mutta jollain tommosella puhdasvaahdolla putsausta. No niin, no pesuhalli, painepesuri on parempi. Vau, nyt tulee oikein kunnon country musiikit siellä. Mitä sä oikein siinä huutelet? Joo, etsitään omakotitaloa. Tää on tuttu tunne. Siis tiedättekö te, että joskus talon numerot on hyvin vaikeita löytää. Tai siis semmoinen niinku just se talo, mihin sun pitää mennä, niin sitä mystisesti sitä numeroa ei löydy. Se on monesti sellaista päättelytehtävää, että okei, tuossa on 18, tuossa on 20, niin tän täytyy olla 22. Tällähän se menee. Niin missäs mä olin täällä menossa kommenteissa? 5-5. Juu. Inex Partner Sokistikka. Keskus on kyllä iso keinukallis Keravalla. Kyllä on, mutta silloin se oli itse asiassa rakenteella se keskus on 2013, mistä se yksi video oli. Ja siellä oli niitä oli hajautettu. Siellä oli tuolla Hakkilassa oli yksi logistiikkakeskus. Ja mähän siis ajoin just Hakkilasta kiloon tavallaan. Kilo oli siis Espoossa siellä tuota noin, mikä se nyt on, Kara-hallit on siellä nykyisin, eli ne, just ne Ineksin vanhat hallit, mäkin on käynyt siellä töitten puolesta, niin tosi nostalgista käydä siellä, kun siellä ei enää ole Ineksin toimintaa, osa niistä terminaalihallista on purettu, ja sit siellä on tällaista niin kuin kaikkea pikkutoimintaa niissä vuokralla tai siis siellä pihalla ja niissä halleissa toiminnassa, niin hassu oli käydä siellä samalla pihalla, missä oli käynyt silloin tosiaan 9 vuotta aikaisemmin. Ihan puolikkaalla viemässä tavaraa. Joo, ja ei noin edes ollut huonoja videoita. On hyvä osata nauraa itselleen, hyvä musiikki. Joo, siis eihän näitä varmaan ollut mitään ihan hirveän huonoa. Mä en oikeastaan ymmärrä edes kaikkien videoiden osalta varsinkaan, miksi mä oon poistanut niitä. Mä oon ehkä ruvennut vaan liikaa häpeilemään niitä. Et se on ollut sitä sellaista jollaista itsetunto-ongelmaa, mistä niin kuin on aika hyvin päässyt eroon. Ehkä se on ollut sitä, kun ei ole ollut vielä kokenut somettaja tai sisällöntuottaja, niin on ollut kauhean herkkä sitten kaikille niin kuin katsojapalautteille tai katsojareaktiolle. Se ei siis välttämättä tarkoita suoraa kommentointia, vaan se palaute voi tulla siinäkin muodossa, että
katsojamäärät on mitä on, tai silloin kun YouTube vielä näytti ennen vanhaan ne alapeukut, että jos ne on ollut ikävän näköisessä suhteessa yläpeukkuihin, niin tommoset on saattanut ottaa jotenkin raskaasti tohon aikaan. Mutta kuten sanoin, niin on mahdollista, että näitä voisi laittaa niin kuin tulemaan sitten uudestaan sinne kanavalle. Mukava nähdä näitä videoita Jyväskylästä, siellä itsekin pyörin joka päivä. Okei, hyvä. Eli ilmeisesti siis pyörit edelleen. Tää on hieno video. Asiakkaalle soittorumpa muistuu tästä videosta. Yes. Muistan parhaiten sen, kun ajoit Lahdentiellä lasti, joka luokiteltiin vaariseksi, eli piti olla erikoiskilvet. Hetkinen, mistäs tässä puhutaan? Pitäisikö vaihtaa video? Tää kestää vielä sellaisen 9 minuuttia, niin tuota... Mä voin kyllä, se voitais pyöriä ja mä voin tässä lueskella näitä kommentteja. Mikä toi ihme, miksi toi? Ah joo, toi roskisämpäri saattaa näkyä tässä live-lähetyksessä tässä mun naaman edessä. Se on toi mun kanavan vesileima. No, ja sama. Mutta mä rupesin vaan miettiä, että missä on kohtaan ollut Lahdentiellä asti. Olisiko se ollut just sitä siirtokuormausajoa, mutta ei sekään kyllä mun mielestä vaarallista ensin. Vaarallista jätettä on kuitenkaan ihan sekajätettä oli. Hyvä huumori, tämä on Mersun puheterapeutti kilpi kabiinissa. Kyllä se oli tosiaan jonkun työkaverin siihen kaivamaan kilpi, että on jotain perus... No, meidän alan huumoria, että aina noita tommosia löytöjä sitten saatetaan ripustaa. Voitko kuvaa enemmän sellaisia perus My Day-videoita? Ja jos kuvaat myös muutakin kuin ajamista, tuota esimerkiksi kuorman lastaamista. Ei, hyvä, kiitos tästä kommentista, okay, koska... tämmönen video itse on tosiaan tulos, kun tuossa puhuin siitä, että viime maanantaina kuvattu matsku, niin se on video on siis ihan loppusuoralla. Mä just tulin tänään Turusta ja junassa sain sitä hyvin editoitua. Mä oon hirveän drivella tehnyt siis nyt noita videoita, mulla on niitä tosiaan tuolla julkaisuputkessa tulossa. Vau, mitkä zoomaukset. Tää on just sitä makoilua. Mutta jos sitä vaan makoilisi, ei tekisi töitä ollenkaan. No just näin. Ei hyvä. Toi hyvä toi GoPro-kamera laajakulman linssi, toi tommonen pallonaama-efekti, mikä tulee, kun vie kasvot just siihen tota kameran lähelle. Ja mut joo, kyllä niitä perusvideoita tulee. Mä nyt on tässä kokeillut vähän erilaisia sisältöjä, niin tuota, kun mä tein kyllä niitä perusvideoita. Kunhan ei mummo on osu autolla. Hetkinen. Niin, oliks tuolla joku mummo aikaisemmin tuossa videolla? Mummoja tulee jatkuvasti. Mistä mummoista te oikein puhutte? Ihan ymmärrettävä, että kuvaaminen vie aikaa työstä, varsinkin jos käsiin tehdään. Kyllä siis mun täytyy aina siis tasapainoa sen kanssa, ettei työaikaa käytä mitenkään liikaa noin kuvaamisiin. Ja virallistihan minä sitten en tee kuvaamista työajalla, eli mulla on keinot sitten niin kuin ilmoittaa se, että tämä ei ole nyt työaikaa, koska mä teen näitä kuvaus. Joo, toisilla ei ole mitään talonumeroa, että kyllä se on myös vaikkapa kappaletorakuskeilla varmasti, tai tämmöisille, jotka jakaa jotain kaukokietoa tai schenkkeriä, niin varmasti se tuttu ongelma myös heille, tai jollekin volttikuskeillekin. Muistan vielä, kun olin metsäkonepuolella koulussa ja katsoin näitä videoita, no siitähän ei mennyt sitten kauan, kun löysin itteni logistiikkapuolet, nämä videot vaikuttivat paljon myös siihen vaihtoon. Loistavaa, ja etkö sä nyt ollut tuota jäteautoa ajanut ainakin just siellä Laukaassa, niin ilmeisesti nämä videot on vähän houkutellut sillekin puolelle. Onko sinulla haaveena oman kalusta hankinta joku päivä? No, tämäkin asia on paljon mietitty. Tuskin tulee olemaan mitään omaa kalustoa missään vaiheessa. En ainakaan lähtisi mitään kuljetusyritystä perustaa tyhjästä. Että korkeintaan voisin harkita jotain olemassa olevan yrityksen jatkamista. Sitäkin ilmeisesti niistä jatkaista tulaa tällä hetkellä. Mutta jos joku soittaa mulle, että haluatko lähteä jatkamaan yritystä, niin jos siellä edellytykset on kunnossa, niin ehkä miettii sen asiaa kuitenkin. Hyvä, kiitos. Sähköpostiin viesti, video tulee. Monihan ajaa rahtikeskuksen alla omalla vetoautolla. Sitten tuhotaan ne materiaalit. Kyllä varmasti sitten, kun on myös munkinlaisia just näitä tämän tyyppisiä ajoja on mahdollista tehdä. Oliko se joku räjähdeaine lasti? Ulkopuolelta sellaisesta. Joo, mä en kyllä tosiaan muista, että olisi ollut mitään vaarallista lastia. Oletko ikinä ajanut millään tuunatulla autolla? En kyllä ottanut ajaa, ne on ollut näitä tämmöisiä ihan puhtaita niin kuin... Virittämättömiä autoja, kun on ollut tällaisissa firmoissa, missä ei harrasteta sitä tuunausta. Aikanaan tuli ajettua maa-aineksia
lyhyellä kolmeaksellisella S-komersulla ja jatkuvasti sai ihetyksiä. Miksi noin isolla tuli, vaikkakin ne tiet oli just henkilöautolle suunniteltu? Kyllä, varmaan olisiko sitten ollut niin, että ei ole osattu odottaa, että kuorma-auto onkin niin iso, varsinkin just jollakin pihatiellä. Suolitukos kysyy, jääkö tästä videosta tallenne kanavalle, niin kyllä, se on mahdollista. Mä vaan toivon tosiaan, että YouTube ei suutu tästä musiikista tuossa. Aika, täytyy sanoa, että toi oli ihan nätti, siis tällainen, niin kuin nyt näillä nykyään mittapuolella tarkasteltuna, tuossa käyttänyt ilmeisesti pientä nopeutusta, niin toi musiikki kun oli tuommoinen leikkisä, niin sehän sopii oikein hyvin tuommoinen kevyt nopeutus, kun siinä se ihminenkin tepasteli, kuin ihan kuin jossain Chaplinin elokuvassa suunnilleen. Vaihtoehtona sille, että mä työntelen sitä astia portaita alas. Siis sitähän tehdään hyvin paljon, että sitä astia työntää portaita alas, se siis onnistuu. Mutta kun se on aika vaivalloista, mä ajattelin, että perkele, että tossa olisi hissi. Että ei voida kuin hissi kutsun siihen ja astun sisään ja kappas vaan. Siinä se innoissaan selittelee jollain tällaisella hississä ja jyväskyläläisellä murteella kyllä. Ja edessä oven aukaisunappi ei toimi, se ei avaa sitä hissiä. Kaikki on lukituksen takana. No. Siinä sitten värjätään siellä hississä ja soitan sille yhteyshenkilölle, että voisiko hän ilmoittaa sinne. Hän ei ollut itse tuossa paikalla, mutta kättipuhelimessa oli aivan järkyttävä kamera ja sehän näkee tuossa kuvaloudusta tuommoista yhtä sumua. Tuohon voisi oikein sanoa, että kuvattu perunalla kyllä. Ovi avaamaan, mutta aika hauska episodi ja jää niinku vanki sissi. Mitähän, mikähän ihmeen lappu mulla on tuossa Prepsikan paikalla? Energia, onkohan mä itse kirjoittanut tuohon jonkun muistilapun siitä, että mitä astioita tarvii, varmaankin. Tässä taas väli kipille vähän purkamassa pois noita täysiä astioita, niin sitten saa mahtumaan vähän paremmin tavaraa tuota yhdestä paikasta tulisi sellaisia kuormalavoja. Kyytiin aika paljon niitä. Ei vitsi, toi murre kyllä erottuu aivan selvästi. Kävin siellä nimittäin jo kerran toteamassa, että eipä ne mahu tähän kyytiin. Muistelisin, että joskus teit lyhyehkön polttoainetaloudellisuusvideon, missä ajoit aamupimeällä sepellitieltä keskustaan. Löytyykö arkistoista? Mutta kyllä voi niin kuin oikeasti. No siis on aika montakin videoa, missä mä oon lähtenyt pimeänä aamuna sepellitieltä keskustaan. Mutta mäkin hämärästi muistan jonkun. Mennään katsomaan muuta. Joo, täällä tuli nyt sitten Finnish Elevator, sieltä toivois, että katsotaanko mitä kaikkea pakkari syö. Ja siis tosiaan tää on tää tämmönen, oliko se kaiken se ahmiminen video. Eiköhän tää Mersu ja tällöin sitten päivä ollut tässä näin, pienentäis tuosta toi ikkuna. Joskus joutuu oikein möyryämään niin tälläkin Mersulla, mikä ja täältä katsotaan mitä täältä löytyy auto, niin sitten seuraavaksi. Rymyämään ja tilannetta ei helpottanut yhtään se, että perässä on halukkaita autoja. Joo, täällä on siis tämmönen video kuin kaiken se ahmiin, tuhannen tilaajan erityinen. Siis tuhat tilaajaa tullut täyteen, jos mä oon tehnyt semmosen erityisen videon. Pitäisköhän se laittaa tosta seuraavaksi sitten pyörimään. En mä niinku löytänyt täältä oikein, on täällä tietysti tavaraa. Tää kestää muutaman minuutin. No itseasiassa minuutin vielä, niin mä kerkeen lukea tosta muutamat kommentit vielä. Niin mä nyt en sit tosiaankin sitä muista polttoainetaloudellisuus videoa. Katsotaan toi bakkarivideo tosiaan seuraavaksi. Mä en sitten yhtään uskalla ajatella, että mitä sieltä tulee vastaan sitten. Mutta se oli tässä vähän niin kuin ideana, että yllätytään näillä videoilla, että niistä on pitkä aika, kun niitä on tullut katsottua. Mä en ole muuten muista, että olisin ajanut vaarasta jättelin keräystä, Ekokem öljytynyt muusta. Teet siis, kolme viikkoa olin sitä seuraamassa silloin. Rekkakurssin työharjoittelussa siellä älletteellä, siellä erikseen siellä vaarallisen aineen puolella. Mitäs täällä nyt tapahtuu täällä videossa? Tää päättyy ihan just. Lumisena päivänä tammikuun alussa. Okei, se oli semmonen. Lumisena päivänä tammikuun alussa. Varmaan just 2016 tainnut olla. Huhhuh, kyllä se aika on mennyt äkkiä. Mut pistetään nytten täältä pyörimään kaiken se ahmii tuhannen tilaajan erityinen, mitä taas toi järkyttävä sulin aika FPS-kombinaatio tossa, no ei siitä sen enempää.
mullekin joutuu. Niin, sitten tulee vähän lähiotoksia, että tärisevällä kameralla on jotain. Oletko kuullut jalustasta koskaan? Tai kuvaavakaimesta? Okei. Myönnetään, että sen aikainen kuvauskalusto oli mitä oli. Pieksämäärä tai Jyväskylän auto. Bioauto oli toi äsken. Bioetäppä menee myös. Menee kuormalavaa. Okei, nyt menee tommonen... Mikä toi on tommonen juomalava? Oletettavasti ollut siellä sitten pois heitettynä kannattavuudessa. No niin, sitten leikkaukset tihenee. Ja Assine meni joku tommonen lupaus. Vahvia. Mutta katsotaan, ehkä vaikein palaa tuolla pakkarilla voi olla just joku pahvi tai paperi, jos ne jää liian. Levy, tai tuohon just kuupa reunalle, kun toi tulee toi levy alas. Eihän se nyt mistään paperista mene läpi, kun toi kärki. Mitä loppuksi musiikki? Okei, mut siis... Siinä oli tuhannentilainen erityinen. Olisi tätä varmaan tuhannentilainen kunniaksi voinut jotain vähän parempi laatusta tehdä. Okei. Mitähän me katsottais vielä sitten? Jos laittaa taas taustalle pyöriin jotain. Onko kellään jotain toivomuksia? Joo, joku nalle tonne pakkari tosiaan joutui. Se oli semmonen video. Mun mielestä musiikkikin tyyli loppui jo puoli minuuttia mentiin ilman musiikkia. Että niinku tuli kappale musiikkitiedoston pituus ilmeisesti vastaan. Editointitaidot ei riittänyt sitten jatkamaan sitä millään tavalla tai jotain tämmöistä. Hei, tää on pakko katsoa ihan ton hiustyylin takia. Miten pääsee kuljetsoa? Ei hyvää päivää. Tällä kertaa käsittelen. Mä voisin kääntyä katsoa tänne kommenttikentälle. Mitä täällä oikein tapahtuu? Ja siellä voi ajaa monenlaisia ajoneuvoja, mutta mä keskityn tässä videossa. Niin, missä mä olinkaan menossa. Jäteauton kuljettajan hommissa on kuitenkin yllättävän hyvä palkka ja työajat, ja varsinkin jos lisiä tulee, niin eipä tästä hommasta osaa vaihtaa pois. Mä oon ihan samaa mieltä, siis, tai jos on vaihtanut pois, niin on sitten tullut takaisin. On pitänyt käydä katsomassa vähän muunlaisia, mutta oikeasti, no, vähän toikin tietysti tyylinsä. Mutta siis toi tabletti tuossa seinällä kiinni ja niinku... Sitä saa tehdä. Mistä tämä on ollut? Siihen oikeuttava ajo-oikeus sekä... Tässä on ollut jo tekemisen meininkiä. Pitää olla luvat ja pätevyydet, kelpo hakija. Ammatillinen koulutus, amis. Oi vitsi, kun oikein uskaltanut amis-sanaa käyttää tuolla. Mitäs tuossa mahtaa lukea, kun saisi tuossa tekstistä selvää? On niin huono resoluutio tässä. Ja hakijalle täytyy kuvatarkkuus olla tiettyjä ominaisuuksia, koska kyse on ison... Töihin jo nuorena. Maksuton. Ja siihen voi jokainen miettiä, mitä se vaatii. Mitä? Plus miinuksena on tossa jotain, että olisiko tossa yleistehtävä? Ja vastuuntuntoisuus, rauhallisuus ja kaikkia vastaavia ominaisuuksia. Ihan saattu. Joku koulutuskeskus. Eli Suomessa voi päästä... Okei, mitähän mä oon tossa ajan takaa. No toinen vaihtoehto on armeija. Maksuton asepalvelus helpompi. No enpä nyt tiedä kyllä. Se oli ehkä joskus siihen aikaan, kun pääsi 9 kuukaudella, niin ehkä vähän helpompi. Mutta ei se silti ollut helpompi kuin puolen vuoden
keikka. Palvelusaika 1 vuosi. No joo, mä olisin ilmeisesti viitannut siihen just, että se olisi sitten jotenkin lepsumpaa olla kuski. No okei, vaan se ollakin tietysti. Tai siis niin, onhan mä oon kuullut tietysti, että siellä saa välillä sluiballa oikein huolella. Armeija meininki on miinuksena siellä. Se varmaan tarkoittaa sitä, että se on kuitenkin armeija. Vaikka siellä kuskikoulutuksen saa, niin se on armeija kuitenkin. Ja näyttötutkinto on ollut joku vaihtoehto ilmeisesti. Milloin vain ja lyhyt. No niin, selvä. Oppisopimus. Sitä kannattaa miettiä tänä päivänäkin yhtenä vaihtoehtona päästä kuulisalalle työ samalla tutuksi. No se on kyllä totta, että siis oppisopimuksessa koko ajan teet sitä töitä siellä oikeassa työpaikassa, niin onhan se hyvä palkka plussaa. Niin, saat palkkaa siitä hommasta. Työpaikka löydettävä on miinuksena. En sano, että tänä päivänä olisi enää miinus. Mä luulen, että se on aika helppo löytää. Nyt on kuljettajista kuitenkin pulaa ilmeisesti. Ja sitten se, että se on sitova, niin on miinuksena. Pitää sitten sitoutua siihen, että oikeasti haluaa tulla sinne töihin ja on se uravalinta oikea ja niin poispäin. Ja autokoulu siellä mainittu vielä. Mitähän siinä lukee? Kallis ainakin. Ja tarjontaa. Mutta semmoisia opetusvideoita on tullut tehty, tällaisia niin kuin luentoja oikein, että on ehkä saattanut olla vähän kuivia tuommoiset seurata, mutta kyllä niitä kuitenkin, mä tiedän, että niistä on osa, tai on ollut hyötyä. Porukka on saanut niistä oikeasti infoa. Mutta jos me mietitään, että mikä on tänä päivänä semmoista, tai no ei tänä päivänä, mutta yleisesti YouTubessa, tuntuu, että kaupassa tekee kaikki semmoinen niin kuin kauhea tykitys ja nopeat leikkaukset, semmoinen älämölö ja semmoinen niin kuin suoranainen kiljuminen ja rääkyminen sen kamera edessä, niin on tämä nyt siihen verrattuna aika tämmöistä kuivaa. Mutta se on tietysti ollut mun tyyli silloin, ja siis en mä tosiaan sano, että itsekään niin perustaisin siitä semmoista kiljumisesta, mutta siis se nyt ehkä enemmän sitten tekee kauppansa kuitenkin somessa. Mutta silti pidetään kiinni siitä omasta tyylistä. Vähän on tullut tästä nyt ehkä elävämmäksi, että ei niin tuommoinen niin puoli uninen tuossa kamera edessä. Puhumattakaan siitä, oliko se nyt ajo- ja lepoaika video, missä mä olin niin kuin vielä unisemman näköinen siinä kamera edessä. Uhuh, täytyy tässä varmaan taas lukea muutama kommentti tässä välissä. Niin. Ja tuo talonumeroiden puuttuminen nykypäivänä on edelleen hyvin ihmeistä. Pelastuslaki kuitenkin vaatii niiden löytymistä, ihmisten valvonta-aika löysää. No siis joo, mä kans uskon, että se on löysää, kun ei se ole tullut rotiini tänäkään päivänä. Ei helvetti, mullakin on ollut kätpuhelin, tämän kyseisen videon kyllä muistan jees. Miksi oot muuten poistellut näitä vanhoja videoita? Hyvä kysymys. Sori, että mä nyt vasta pääsen jälkijunassa tähän kysymyksen pariin. Mutta mä taisin jo tuossa aiemmin puhua siitä, että ne on luultavasti just käynyt liian kiusalliseksi niin kuin omiin standardeihin nähden, jotka ovat olleet turhan tiukka. Mulla on, siis olen ollut turhan ankara itselleni. Ja kuten sanoin, niin voisin pistää nämä ihan niin kuin jo muistelujen vuoksi uudestaan nettiin. Ja itse asiassa yhden videon tapauksessa poistin sen siksi, että työnantajan kanssa sovittiin, että mä poistan sen. Eli kysehän oli tästä videosta, mistä se eräs yritys pahotti mieleensä. Ja nyt kun tällä jälkikäteen ajattelen sitä, niin mun mielestä aika pikkumaista toimintaa kyseiseltä yritykseltä. Ja se, että sitten poistin sen tosiaan työnantajan pyynnöstä. Eli sehän on monitahoinen juttu, siis periaatteessa ei olisi pakko poistaa, mutta se poistamatta jättäminen myös voisi olla ongelmallista sen työsuhteen kannalta, koska minulla on lojaliteettivelvoite työsuhteessa. Mutta nyt kun en ole kyseiseen työnantajan työsuhteessa, niin sen periaatteessa voisi julkaista sen videon, mutta sitten taas se voisi kuitenkin taas vaikuttaa nykyiseen työsuhteeseen. Valitettavasti, tai no en tiedä onko se niin valitettavasti, mutta Suomessahan se menee niin, että sananvapautta hieman rajoittaa tämä lojaliteettivelvoite. Eli etten sä voi mennä Facebookinkaan edes omalla vapaa-ajallasi kirjoittelee mitä tahansa, koska semmoista, mikä voisi haitata sun työnantajaa. Tai josta voisi aiheutua vahinkoa sun työnantajalle. Mutta siis tosiaan en mä nyt sano, että pitäisi olla mikään ääretön sananvapaus ylipäätään. Mutta tämä oli mulle hyvä opetus tämä tapaus just tästä siitä videosta. Et se ensinnäkin vähän niin kuin jarrotti mua, pisti mua miettimään siitä, että niin kuin mitä täytyy julkaista, mitä niin kuin, vaan niin kuin otti ehkä sellaista viestinnällistä niin kuin lähestymistapaa sitten videoiden tekoa. Et ei se ole
ei se voi olla vaan niin, että sä niinku omasta perspektiivistä pistät sitä tarjontaa tuonne nettiin, että se voisi laajata se perspektiivi sillä että se olisi vähän niin kuin yhteinen sen työnantajan kanssa, kun työnantaja kuitenkin mahdollistaa sen videoiden tekemisen työajallakin sulle. Tai vaikka se ei olisi ihan virallisesti työajalla sillä että siitä palkkaa maksetaan, niin kyllähän niin työnantaja on oikeus määrätä siitä, että mitä sä teet siellä työpaikalla, siellä autohytissä, että voit sä siellä kuvailla vai ei. Okei, mutta siis eipä siitä sen enempää, mutta voisin laittaa nuo videot uudestaan tulee. Mikä firma maksaisi yli Tessi? Nykyään tuntii, että ei löydy isäniltä enää rahaa. Mä veikkaan, että toi tilanne on ollut iättä ajat, että ei isäniltä löydy rahaa. Että sanotaan, että se olisi hyvä jo, jos työnantaja maksaisi edes sen Tessin mukaan vähintään. Et sitten siihen päälle voi laittaa kaikkia vapaaehtoisia lisiä, mutta en kyllä osaa sanoa. Mitä jos mä teen toisen kanavan näille vanhoille videoille? Sekin voisi olla yksi pointti, että ottaisi sen erikseen sitten, että joku Akin vanhat videot tai jotain tämmöistä. Tai se tylsä Akipouta-kanava tai jotain semmoista voisi heittää. Et ainakaan näytä siltä, että ruokavaliosi ei olisi terveellinen. No, se on hyvä. Hyvää iltaa, Aki, täällä X-Rahtari. Hyvää iltaa vaan tosiaan. Tässä tullaan vähän jälkijunassa. Kivasti on tullut kommentteja, ne on ollut tosi mahtava lukea näitä. Muistan jonkun Nalle, joka tuonne pakkariin joutui. Se Nallehan me nähtiin siinä videossa. Ja kato, auton maski meni sinne. Joo, sinne meni varmaan jonkun autokorjaamon tai tämmöisen. Tai siis niistähän niitä tulee niitä korjausia heitellä tosiaan kuuppaan, kun ne sit tykkää, heti kun pakkari tulee pihaan, niin rupeaa roudaan niitä korjausia sinne, että hei, ota nää tässä samalla sitten. Sitten niitä sinne heitellään kaiken maailman puskureita ja muita, siis saa kyllä välillä olla tarkkakin, ettei sinne mene mitään vaarallista jätettä mukana tai tälleen. Mutta hei, voitaisiin vaihtaa video tää niinku, ennen kuin te niinku nukahatte tähän. Mutta mikä se voisi olla sitten? Mä luulen, ettei tässä... Kello tunti nyt on pyöritetty tätä liveä, niin voisi pari videoa tästä vielä yytsiä. Ja jos jollain tosiaan tuli nyt mieleen joku video, minkä muistaa ja haluaisi nähdä, niin itse asiassa voitaisiin mennä vähän tänne lähemmäs tätä nykyaikaa. Siihen kun mä olin jo toisen kerran muuttanut Helsinkiin ja mä ajoin elintarvikkeita. Eli tämmöinen kuin elintarvikkeiden matka Tukusta asiakkaalle. Tätä on jatkokuskin... Morjesta. Oi vitsi, miksi sieltä tulee tää tämmönen ajamaton parta ja millaisella autolla. Lähdetään siis kurkkaamaan mun tavanomaista työpäivää. Okei, lähdetään kurkkaa. Oi, siellä ollaan nukuttu patjalla lattiaan. Mun herätyskello soi aamulla 4, joka eikö onkohan toi aika sänky? On se itse sänky. Mutta myöhemmin kun kapissa... Kameran näköjään tullut. Ai että, muuten hieno lakkaan. Katankaan puuroa ja nappasin kupin kahvia ja lähden ajamaan toi, Vantaalle. Muuten löytyy, toi lakkaana löytyy edelleenkin. Nostori hommi tarvitsee. Siis toi on mun elämäni paras lakkaanostos. Oikeasti toi on tosi tyylikäs. Kuljetuspalvelu.com tunnuksiin toimivassa. Siellä ajellaan joulukuun sateessa. Silloinen työnantaja. Mä olin jotain... Ensimmäisenä ja tämänhetkisenä työtä. Mä olin 4 kuukautta tuolla töissä. Ja tuollaisella vanhalla Mersulla ajoin. Ois se ajaa ehkä voinut paremmin. Vihuria ajoin silloin. Sitten mä astelen sisälle tutkimaan päivän listaa. Sitten myöhemmin mä ajoin sitä taipaleen. Listan paikat mä järjestelen. Mä ehkä on poistanut tämän videon tyyliin sen takia, että... Pysyn toisaalta asiakkaan kanssa sovituissa aikataulussa. Että tietysti saattaa olla se, että kun mä voin taipaleelle, niin tätä ei voinut sitten enää pitää siellä. Ja sit saattaa myös se, että en halua sitten tavallaan tarjota ilmaista mainontaa. Tälle yritykselle. Mutta siis tämäkin on mielestäni ihan hyvin tehty video, että sekin voisi laittaa kyllä uudestaan. Nappaan ajärjestelyn kopista mukaan ja kapulan. Siis kyllä toi on ollut paikotella sellaista ristitulessa olevista toi tubettana oleminen, että on ollut tietysti erilaisia intressejä. Joskus kuorma voi olla suorastaan. Sitten meikäläinen on siellä intressejä ristitulessa. Mutta mä työntelen kollit kyytiin suunnittamani ajärjestyksen mukaisesti. Aina täytyy tietysti muistaa, jos se lojaliteetti vielä luoteen näissä hommissa. Mutta tekee tällainen työsuhteessa näitä videoita. Osaan purkaa oikeat asiakkaalle. Joskus okei, Osku laittaa, itse mä oon ollut 2016-2020 ja nykyään itsekin olen ammatiksi. Aivan, eli 2016 silloin kun mä sain sen kuittihautoja ja niin edelleen. Silloin ollut 2012, nyt tosiaan oot ammatiksi ajamassa. Mahtava, yhdistämme hommiin tähtää, mutta nyt koulun ohjelta teen maailmanjakelua. Loistava kuulla, että näin sitä niin katsojatkin saattaa tässä elää tässä ajassa mukana. Sanoisiko suunnat? Ja mä tavanomaisesti nousin kohti. Nyt on legenda.
legendaarista. Tuusulan päällä, sitten Lahden päällä. Vau, mä oon osannut tehdä tollasen. Tuusulan järvenpään tienoilla ja lähden laskeutuu kohti Kehä kolmosta. Toisinaan matka jatkuu Itä-Helsinki, jossa pyörin Puotila, Mellunmäen, Kontulan, Pesala alueella. Onko sulla ikinä tippunut astia, kun oot tyhjentänyt sinne, mihin ne jätteet tippuu, eli sinne kuuluu? On tippunut, siis aivan lukuisia kertaa. Olisiko jopa viime viikolla viimeksi tippunut? Sitä tapahtuu hyvin helposti, että jos sulla on astia puutteellisesti lukittautunut siihen astiahissiin, niin se tipahtaa käytännössä sinne. Siis sitä tapahtuu viikoittain melkein, se on ihan normaali. Että jos siis kuskille käy silleen, niin se ei ole millään tavalla ihmeellistä tai mitään mukailua edes ole. Se on suhtot helppo sitten saada se astia pois. Tokikaan sitä ei saa missä tahansa tilanteessa lähteä repiä siellä kuukasta. Se ei ainakaan saisi niin työturvallisuus huomioiden. Itse periaatteessa pitäisi vaan pakata sinne kyytiin. Jos miettii, että semmoinen isokin astia on maksaa 600 euroa, niin sitten jos menet pakkasin kyytiin, niin puolet siitä tulee kasvamasta. Joskus auto joutuu ajaa hyvinkin. Ja etkö ollut jonkun pätkän Uudenmaan kuseutuspalvelu? Okei, me varmaan katsomme tätä kyseistä videoa tällä hetkellä. Eikö hommat napaan? Muistaakseni sulla oli joku työskentelypätkä sieltä? Just taisi olla tää. Ehkä, no näin se näkyy, kun tuun näissä kommenteissa jälkijunassa. Aamulla myös muiden viikokuskin kesken voidaan kysellä toisiltamme pinkkejä. Mistä taas hyppäs täällä ihmeellisesti? Joo, siis täytyy sanoa, että kyseisestä firmasta ehkä itsekin, että niinku, en tiedä, menisinkö nyt sitten toistettu sinne. Eikä siniset ole Keflavoa, eli just puhuttiin se kuormalaista, mikä sen kuuppaan meni. Se on tämmöinen juomakuljetuksessa käytettävä toiselle puolelle. Ja tyhjennä rullakot, pihalaatikot, laitolaatikot. Semmoisilla on hintansakin, ne on yleensä tällaisia pantelisia lavoja. Sekä siivoon ja järjestelen kuormatilaa. Se lava kiertää siellä asiakkaille ja siinä on se pantti, että sitten kun asiakkaat palauttaa sen lavan terminaaliin, niin se pantti maksetaan takaisin. Niin tällainen, että siis eihän semmoisia kannattaisi kyllä ainakaan jätehuoneeseen viedä, sen ei nyt sitten päädy missään nimessä pakkarikyytiin. Ja en kyllä nykyään lähtisi heittämään. Todennäköisesti jos astiassa olisi sellainen lava tai vaikka astian päällä, niin mä ottaisin ne sitten pois sillä tavalla, että ette varmaan halua, että nämä menee pakkariin nämä lavat. Että näillä on oikeasti arvo. Se on vähän sama ja se, että kun asiakkaat tiputtelee välillä noita maitolaatikoita ja lihalaatikoita noihin rostisiin jäteastioihin. No mikähän tämä on? Ei me kyllä tarvita tuota. Pistä nämä tuonne sekajätteeseen. Jätetään transboksilla mitään merkitystä. Kerran esimerkiksi kävin jakamassa 50 kohteeseen kamat, jotka piti ja onko jäteautot muuttuneet jotenkin tässä vuosien aikana? Niin kyllä, ne on muuttunut. No nyt jos mietitään tuosta NTM-ääkin, niin eihän siinä nyt hirveästi ole muuttunut, kaikki just sieltä vuodesta 2016. Lähmärä on vähän muuttunut, sitä on muutettu sitä taittolevyä just siinä uusiin malleihin. Ja sitten jos mietitään tämmöisiä, tulee tätä vähän ehkä enemmän tätä tekniikkaa. Juoppi ja Norman puolella on tullut sitten enemmän sitä tekniikkaa, kaikkia hifistelyantureita sun muita sinne. Ja sitten tietysti puhumattakaan näistä vaihtoehtoista voimalähteistä, jos mietitään, että tulee tai on täysin sähköinen kuorma-auto, niin laitetaanko me siihen päälle edelleen perinteinen hydraulipumpulla toimiva pakkari. Jolloin me ei päästä esimerkiksi siitä melusta eroon. Eli hydraulipumppu hurraa entiseen malliin, vaikka auto ei käytännössä pitäisi mitään ääntä. No mutta sitten siellä voidaan kyllä ehkä laittaa täysin sähköinen pakkari kuitenkin siellä alustan päälle. Että esimerkiksi MTMltä on tietääkseni täysin sähköinen pakkari kyllä olemassa. Eli siellä on jonkinlainen sitten sähkö. Ei välttämättä ole niin, että joku sähkömoottori pyörittäisi hydrauliikkaöljyä tai hydrauliikkapumppua, vaan että siellä voi olla jopa ihan erilainen se toteustapa ei ole välttämättä edes mitään hydrauliikkasylintereitä, vaan siellä voi olla jotain ketjuhyvityksiä tai jotain sellaisia tankoja tai jotain. Tämä on asia, mihin täytyy perehtyä ylipäätään toi sähköinen voimalla. Okei, oliko siinä se video? Selvä. Mä en ole päässyt näissä kommenteissa vielä kovin pitkään. Mitäs mä laittaa tästä vielä jotain sitten pyörimään tänne? Mitä mä laittasin täältä nyt? Hei, jos mä teen silleen, että mä laitan tästä tämän kansion, missä nämä kaikki videot on, niin poimikaa siitä joku, tekää joku huutoäänestys vaikka, että minkä te näistä haluatte nähdä sitten. Ja älkää mielelläänkään laittaa semmoista, mikä niinku on nähty jo. Niin jos mä nyt saisin täältä ton kansion näkyviin pieni hetki, niin
tosiaan laitetaan nyt vaikka vikavideo pyörimään ja siitä semmoinen huutoäänestys. Ja mä yritän kerätä vastailla noihin viimeisiin kommentteihin sitten. Eli jos mä nyt laitan tästä tämän, niin varmaan tulikin näkyviä sinne. Eli tässä näkyy siis, tästä meikäläinen vielä sieltä näkyviin. Näin, niin siis tässä tosiaan, se on siis tossa yläpuolella, niin näette nämä kaikki videot. Niin mitähän näistä laitettaisiin? Kaikki miettii. Vai näkyykö tämä edes tämä? Onko täällä yritys X suuttui videosta? Onhan se täällä, joo. Avataan 330 euroa paketti Scaniolta. Ikuinen kesäpoka kasetoi kondit yhdistämään. Mitenhän me ratkaistaan tämä kaikki, jos laittaa nyt eri ehdotusta. Niin, miten me ratkaistaan tämä joku näistä. Okei, tehdään sillä, että näytäs sillä, että heti kun tulee ensimmäinen, niin kun videoille tulee toinen ehdotus, niin okei, yritys X suuttui videoista. Eli se laitetaan, koska silloin on nyt tullut kaksi ääntä tässä, niin ei mene sitten liian vaikeaksi tää. Morjesta kaikille. Eli sieltä lähtee. Multa on oranssilippis tällä kertaa. Kysytty, milloin uutta videoa tulossa. Ja tässä videossa mä... Ai niin, täällä olisi ollut varmaan joku tämmönen kyselykin mahdollisesti järjestää. Jees, mutta yritys X nyt liittyy tämmönen story, ihan tosi tarina pitää siis paikkaansa tuossa kuukausi. Ai niin, hei, sori. Mä en muuten laittanut sitä videota, niin näkyy. Oli ihan normaali. Ihan pieni se hetki tosta. Noin. Ja sitten meikäläinen. Molokkeen, kun sitten puhelin soi ja sieltä soitti meikäläisen esimies. Ja se sitten vähän sellainen hieman hämmentyneen ja itsekin selitti siinä puhelimessa, että yritys X on käärmeissään eräästä minun videosta. Joo, mä muistan toi. Ja ilmaisun kyllä hyvin. Niin, niin vaatii sitten minua poistamaan sen videon. Ja työnantajakin sitten oli sitä mieltä, että minun pitäisi poistaa se video. Ja mä sitten poistin sen videon. Ja mulla ei sitten tarkalleen selvinnyt, että mikä yritys X siinä videossa häiritsi. Mutta mulla siitä nyt tietysti on joitakin arveluita. Joka tapauksessa se tilanne oli hämmentävä kaikin puolin. Varsinkin mulle itselleni ei mennyt loppupäivän työskentelystä sitten tullut mitään, kun mä niin paljon funtsin sitä asiaa. Mulla oli erityisen hämmentävää se, että noilla videoilla mä en ole pyrkinyt loukkaamaan ketään, vaan pyrkinyt tekemään. Joo, mä oon tosta edelleen samaa mieltä, että muistaakseni teistä suutut hyvässä hengessä sitä videoa. Klippejä. Mutta tosiaan siitä joku firma sitten veti herneen nenään. Ja tosiaan kun on kyse tällaisista yritysmaailman asioista ja mä olen kuvannut sen videon työajalla, niin en minä tällainen pienenä ihmisenä uskalla lähteä siihen kauheasti panemaan mitään vastaan. Eli tosiaan vedin sen videon pois ihan kokonaan tuolta käyttäjätililtä. Yleensä syy siihen, että multa ei ole video tullut, niin on saattanut joku tämmöinen pieni tyytymättömyys vaikkapa jonkun uuden videon katsojan määrin kasvun tahtiin tai tykkäysten määrään, tai sitten mä en niin saada liikaa vai todeta, että mä miettisin sitä, että mulla ei oikein vaan mitään aihetta, että ei missään nimessä voisi tulla kyseeseen, että mä vaan kuvaisin jotain työpäivää. Ja sit mä ajattelen, että kun mulla on nämä samat hommat, eli nämä syväkeräyshommat, sama auto, niin mun ei välttämättä olisi siis pointtia tehdä videoita, koska se olisi vaan sitä samaa, että mä niinku tämmöiset syyt yleensä sitten laimentaa sitä mun videontekoa intoa. Ja yksi tähän päälle on myös vähän niinku semmoinen jaksaminen, että se kuitenkin vaatii paljon efforttia pistää kaikki kalut, kamerat autossa ja niin peleet ja akkuja ja piuhojen kanssa ja sitten se editointityö vielä tuossa tietokoneella, mutta niin tämmöiset siis syyt yleensä ollut, mitkä on laimentanut videontekoa intoa ja on ollut tässä paljon hiljasta tässä meikäläisen videorintamalla, mutta siis tämä tapaus, tämä yrityksen suuttuminen suorastaan tappoi sen innon. Ennen kaikkea mä rupesin niinku kelaa sitä, että miten
mä voin olla varma siitä, että mikään muu yritys ei suutu tyyliin mistä tahansa mä oon sanonut tai kuvaan jollakin videolla, että mistä sitä tietää, vaikka joku Scania nyt vetäisi herneen enää, tai siis olisi käärmeissään, vaikka siitä, että mä kritisoin, että niiden momentin muodin vaihteistossa on liian vaihteita tai jotain vastaavaa, mitä mä en ikinä onkaan sattunut jotain ehkä kieltäistä sanomaan Scaniasta. No tämä siis just esimerkiksi. Että joku yritys voi niin kuin nyt suuttua, kun on julkisuudessa videoita ja jos niissä yrityksissä tulee jotain negaa, niin ne saattaa siitä suivautua. Ja tosiaan kun mä oon kuvannut ne videot ja niin mä luulen, että työnantaja voi vaan niitä poistamaan. Ja sitten toisaalta tällaisessa yritysmaailmassa niin ollaan äärimmäisen tarkkoja siitä, mitä tuolla julkisuudessa on, mikä liittyy niihin yrityksiin. Ehkä tämä on ehkä semmoinen julma maailma kuvata matskua. No siis täytyy nyt sanoa semmoinen asia tähän, että kukaan ei ole niin kuin mua vaatinut lopettamaan videoiden kuvaamista. Työnantajakin on todennut, että he eivät niin kuin halua lannistaa tätä minun videon kuvausintoa, kun kuitenkin olen selvästi omistautunut työlle tai jotenkin tollain. Mutta niin kuin se on se siis minusta itsestä lähtisi, että tässä on vähän niin kuin mennyt varpaille, koska tässä puhutaan työelämästä ja työelämässä on aina ultimaalisena vaarana irtisanominen. Että ei tiedä, miten lähellä se on sitten, jos jotain riittävän dramaattista sitten tulee tapahtua vaikkapa näissä videoissa. Joten niin kuin semmoinen pieni pelko on kyllä, mutta niin sanotaanko, että ei kuitenkaan minunkaan puolesta ole täysin haudattu se ajovideoiden kuvaaminen. Mutta mä enemmän ajattelin, että sitten voisi tällainen turvallisesti tässä kuvailla tässä vapaa-ajalla, kun vapaa-aika on kuitenkin ehkä semmoinen, mihin mitä enin paljon sitten voi ulkopuolista rajoittaa. Ja ei ehkä tarvitse sitten olla niin varpaillaan siinä, mutta kuitenkin eli voisi olla ajatellut, että ihan tämmöisiä tässä sohvalla kuvattuja päläytysvideoita, tämmöisiä My Day ja niin poispäin. No ei ehkä ihan My Dayta, mutta niin kuin semmoisia kuljetusalaan liittyviä aiheita, jos niin kuin puhuisin niistä, mä oon tässä tällä tyylisessä sohvalla istuen. Tästä asiasta voidaan keskustella, eli kommenttia heitätte ja sitten mä kuntin asiaa. Ja mä toivoisin tässähän itsekin ihan hiljeni siitä, kuuntelemaan, että poika puhuu asiaa tietysti vähän selkeästi järkyttänyt toi tapaus, toi hämmentänyt suuresti. Mutta niin kuin voin minkälaisia videoita mä olisin kuvailla. Voin kyllä kuvitella, mä en muistanutkaan, että siihen oli noin vahva reaktio sitten, että mihin se selkeästi minkä vuoksi mä en sitä vaikutti siihen intoon tehdä niitä videoita. Eli tämmöinen tosiaan miettinyt sitä, että pitää varmaan tekee omalta vapaa-ajalta niitä videoita. Se on niin turvallista, kun kuvaa siellä omalla vapaa-ajalla. Siihen ei kukaan puuttu kuitenkaan. Mutta on sen vähän ekstriimiä. Ja siellä oli kuitenkin työnantaja todennut, että ei halua lannistaa sitä videotekointoa, mikä on ollut positiivista kyllä. Että huolimatta tällaisesta vastaankäymistä. Toki voi olla myös, että olen itse ottanut sen asian turhan. Morjesta kaikille. Isosti, että se nyt on vaan ollut tämmöinen, että hei, me ollaan yritykset on keskustellut, että me ollaan sopimuskumppani, mutta me ei tykätä siitä, että teidän työntekijä julkaisee tuommoista matskua meistä, niin voisitteko sitä keskustella sen kanssa? Ja mä oon sillain, niin kuin, että nyt siellä on kaikki isot pamput ja firmat niin kuin valmiina ryntäämään käräjille meikäläistä haastamaan. Ehkä mä nyt oon vähän ottanut sille raskaasti, mutta siinä just näkyy se kokemattomuus siinä some-elämässä vielä tuossa vaiheessa. Ja itse asiassa toi tapaus oli opettavainen, kuten mä sanoin. Mä niin kuin ton innoittamana mä perehdyin enemmän sitten juuri tähän, että miten se just menee, se sananvapaus ja lojaliteettivelvollisuus. Ja tavallaan otin sen asenteen just, että ei tehdä niitä sieltä pelkästään sieltä omasta maailmasta niitä juttuja, että nyt mä haluan tässä kertoa omasta työstä, niin vaan otetaan siihen mukaan se, niin kuin tavallaan tehdään yhteistyössä sitä sen ympäristön kanssa, eli oman työnantaja ennen kaikkea. Sitten se on helppo laajentaa työnantaja yhteistyökumppaneihin, ja sitä kautta voikin käydä niin, että okei, ne tarjoakin sulle hyviä kuvauskeikkoja, että tuu tänne meidän tehtaalle vaikka kuvailemaan, että sulla on hyvää sisältöä. Mutta jos mulla on se semmoinen niin kuin lähtökohta, että mä teen omasta työstäni, omasta näkökulmasta, mulla on sananvapaus, mä saan tehdä mitä mä haluan, niin se niin kuin sit vasta onkin tuhoisaa. Että toi oli opettavainen tapaus, en kiistä sitä.
mutta nyt voisi ehkä ajatella, että tuota, mä lukisin nyt ne teidän kommentit tuosta loppuun. Ja tuota, tästä on itse asiassa hyvä, jos te haluatte jotain keskustella tästä aiheesta. Toi on, nimittäin on tosiaan mielenkiintoinen aihe. Ja mä, just toi videoiden teko työelämässä. Mutta mä nyt yritän tästä nopeasti käydä. Mä näen tuota, tosiaan näitä teidän kommentit, että toi oli hyvä. Tukasta revittiin kamera eteen, että siltä se näytti se just tyyli siinä videossa. Joo, toi oli hyvä. Itsekin muuten videon tein omasta työpöydästä jäänyt vaan piilotetuksi. Okay. Niin, että eikö ole löytynyt sitten just uskallusta pistää julkiseksi. Porukka varmaan hirveästi just aristelee sitä, että kun ei ole, jos ei ole työnantajalta kysytty, niin voinko mä julkaista sitä. Niin mä niin kuin ehkä neuvosin, että rohkeasti kysyt siltä työnantaja. Ja siis ei just kannata lähteä kuitenkaan niin kuin mitenkään kiistelemään siinä, että mulla on oikeus tehdä näitä, mutta enemmän just sillä rakentavasti, että voisiko olla mahdollista. Ja sitten mä sanoisin, että on työnantajalta fiksua hyväksyä se, että jos joku tekee siitä työstä sisältöä, koska se on myös eduksi työnantajalle ja koko sillä alalle, ja jos se työnantaja ei millään suostu siihen, niin sitten ehkä kannattaa miettiä, ja jos sulla on hirveä halu tehdä sitä sisältöä, että menisitkö sä toiselle työnantajalle sitten, joka suhtautuisi suopimiseen. Itä on Armeen C-kortin, sitten tein vuoden erilaisiin uppihommia, ja sitten siirryn aikuispuolelle ajamaan CE-kortin, ja tällä hetkellä ajan sitten kärryhommia oppisopimuksella. Yes. Kyllä, siis nuppihommia käy tekemässä, niin on tosi hyvä lähteä CE-korttia korottamaan sitten varsinkin. Kuinka monta tuntia teet noin viikossa töitä nykyään, niin mulla tulee kahdessa viikossa semmoinen 90 tuntia suunnilleen. Se on aika semmoinen vakio. Ja jakoon vaan laittaa JP. Kyllä. Eli saman mieltä, että jos olet tehnyt sisältöä, varsinkin jos on pakkarisisältöä, mua kiinnostaa ainakin nähdä se. Ja hirveästi oikeasti joku kollega pistää tota noista jätehommista sisältöä, niin mä ainakin tuun heti katsomaan. Yksi kaveri paikallisfirmassa juitsarina kertoi, että lähes kaikki, kun vaan hakee, saa paikan, jos oikeasti vaan osaa hommansa. Tuommoinen kuulostaa kyllä itsellekin tutulta, että siis oikeasti tilanne on se, että käytännössä ollaan valmiita ottamaan kuka vaan nyt sattuu hakea, jolla nyt on luvatkin kunnossa. Aki 2.0. Itse hain yhteishaussa. Kuljassalla amikseen ja nyt ajan jo ammatikseni. Olen 19 vuotta ja töitä sai ekasta paikasta. Mihin laitto hakemusta? Eli työn löytäminen mun käsityksen mukaan aika helppoa nykyään, jees. Mukava katsokoa, että Haminan Lidlillä aikanaan lasti ja iloisena tuntee. Joo, mäkin tuossa vähän aikaa katsoin sitä videoa, se just kun oltiin Tontaksen kanssa Haminassa, niin mun mielestä siinä oli ihan hyviä hetkiä, sellaisia kesäyöfiiliksiä. Rannikkolaivaston kuskina sikitään pätevyydet puolessa vuodessa ja loppupalveluksen aikana käytännössä vaan makoillaan. Eli on se intti sitten sellaista helppoa, jos lähtee kuskiksi ilmeisesti. Ja siis mennään täältä vähän näitä inttikeskustelua. Mitkä on pahimmat mokat, jotka olet nähnyt liikenteessä ammattikuljettajan tekemisessä? Lastivaluutielle bitumit, sorat. Mä en kyllä, siis on noita aina kaikenlaisia tullut, lähinnä nyt lehdistä lukenut ja ehkä nähnyt joskus itsekin jotain tilanteita, mutta siis noin tuossa semmoista aika normisettiä, että tuollaisia tulee aika ajoin, niille nyt ehkä voi edes mitään. Ja tuolta mennään, hieno imuri, niin toi varmaan näkyy, joku imuri varmaan näkyy. Okei, olisiko se ollut siinä, katsotaan tästä nyt nopeasti, mikä tämä imurihomma nyt oli, oliko se tässä videossa? Okei, joo, siis itse asiassa toi imuri kyllä löytyy edelleen tuolta noin, ja noin, mutta noin lakanat oli kyllä hyvät, että noin on kova. Ei perhana, älä syö soijaa, tekee huonoa mieshormoneille. No, mä nyt en tiedä, voiko tätä väitettä allekirjoittaa, että kyllä se soija tuota, niin on jo ihan hyvin omaksuttu tuohon ruokavalion osaksi. No, tehkö mitä vaikutuksia sitten tekeekään. Ja sitten, ajatko ollenkaan sitä nostrautua siellä samassa firmassa? Joo, siis en, jos nyt puhutaan, mä olin Lempäälän autokuljetuksella, sehän oli se Uudenmaan kuljetuspalvelu erikseen, siellä on niitä nosturiautoja. Mä en ollut sillä puolella ollenkaan töissä, siis se olisi ollut käynnissä aivan eri työpaikka, niin en ajanut siellä nosturiautoja. Muistanko aivan väärin, että puhuit joskus mielenkiinnostasi liikennesuunnitteluun? Kyllä, siis joskus se kiinnosti. Mä olin
Hämeen ammattikorkeakoulussa tällaisella monimuotokurssilla liikennesuunnittelu, eli tämmöinen työnoheskurssi, niin se oli aivan täyttä skeidaa, niin multa lopahti käytännössä kiinnostus siihen. Ja mä oon nykyisin sitä mieltä, että mä en millekään ammattikorkea-alalle, insinöörialalle lähtisi, sitä enemmän se olisi tämä humanistinen puoli sitten, jos jotain. Ja tässä tuli näitä viroehdotuksia. Nykyään on hyvä uusi liikenneympäristö, niistä voi ajaa leveillä, kun tässä läpi, kun nostaa kyyt ylös. Kyllä, siellähän näkyy siellä erikoiskuudessa videossa se. Mutta joo, mennään täältä, kun täällä oli se, että liittyykö toi video jotenkin jätealan maksuun, niin sehän siis liittyi siihen, että kun mä vaihdoin tällaisen syväkeräyssäiliön nostosäkkiä, mä tein sit vaihdosta video, ja siinä näkyy sit se, että millä tavalla se vanha säkki oli hajonnut. Ihan siinä, kun se oli metallinkeräys käytössä se säkki, ja sit kun siellä sinne laitetaan kaikenlaisia metalliesineitä, mitkä sitten repii sitä säkkiä ja niin poispäin, ja se näkyy, että säkki oli rikki. Ja ehkä mä siinä just kerroin jotain siitä, että nämä hajoilee aika ajoin, näitä täytyy vaihtaa. Ja mulla ei itse asiassa sitä videoa edes taida olla tallassa enää, valitettavasti. Niin se oli sitten liikaa. Eli tuli ilmi se, että se tuote ei kestä normaalissa käytössä. Toivottavasti nyt ei joku juristiarmeija käy päälle, kun mä sanoin tämän tässä live-lähetyksessä. Mutta mä luulen, että tällä erää tämä oli tässä. Ja vielä toi Timo Kalliokokko laittoi, että kyllä ne täyssähköpakkarit on edelleen tavallisella hydrauliikalla pumppu, vaan on vähän hiljaisempi malli. Vähän hiljaisempi malli, että se ei sitten hurise niin paljon se pumppu siellä. Ehkä tähän asiaan tulee selvyyttä kenties tehdasvierailun muodossa jossain vaiheessa. Odotetaan mielenkiinnolla sitä, mutta tosiaan vanhoja poistettuja videoita oli tässä. Harkitsen tosiaan, että niitä laittaisi julki uudelleen, ehkä jossain määrin editoituna tai koostettuna sillä, että nyt ehkä ihan tollaan raakana laita. En mä viittisi tavallaan ruveta spämmäämään mun kanavaa nyt vanhoilla videoilla, kun mulla on oikeasti hirveä kasa tulossa uusiakin videoita. Mutta ne vois laittaa sitten ehkä Tipotelle tai erilliselle kanavalle. Mä en ehkä tiedä, lähtisinkö erillistä kanavaa perustamaan, mutta katsotaan, mihin ratkaisuun tuu. Siitä voi toki jotain viestiä ja kommentteja jättääkin kenties. Täällä kerkeksi tulee vielä lisää kommentteja. Juotko alkoholia ollenkaan, niin joo, kaatotaanko joku vielä, kysyi Samutsa. Katsotaanko joku, laittaa myös tollo, mutta alkoholia juon hyvin harvoin. En ole mikään absolutisti, mutta juon siis satunnaisesti aika harvoin. Tuo on justiin syy, miksi en ole laittanut julkisesta työvideota, kun en tiedä, mitä kukaankin sanoo niistä sitten. Voipahan itse katsoa 10 vuoden päästä, että töitä on tehty, laittaa RVFin. Tosiaan jo käytiin vielä läpi, että laita ihmeessä ne videot tulemaan. Just ehkä sitä katsoa niissä videoissa, että ei niissä nyt tavallaan sanota kenestäkään mitään pahaa. Sellaisella positiivisella asenteella, kun on ne videot. Semmoista neutraalia työnkuvaamista. Ei niin kuin haukuta ketään, niin silloin se kaikki on hyvin. Ja toinen asia, mikä antaa vielä tsekata, on se, että ei näy tämmöisiä arkaluotoisia asioita, vaikka jotain asiakassuhdejuttuja tai hintatietoja tai tämmöisiä, mitkä niin kuin ei saisi päätyä julkisuuteen. Niin muuten niin kuin antaa mennä vaan. Toki sitten just se, että työnantajalla jos vielä varmistaa se asia, niin silloin se asia, silloin kaikki on varmasti hyvin. Oletko kristillinen? En ole kristillinen. Sellainen kasvatus on ollut tietysti, kun 89 vuonna syntynyt ja käynyt silloisen ala-asteen, missä siis se oli hyvin vahvassa roolissa tämä uskonto, niin sieltä on tietenkin tullut sellaisia kasvatusjuttuja, mutta niin kuin sittemmin niistä on luovuttu. Itse olen tehnyt videoita vain vapaa-ajan harrastetöistä. Olen sellaisella alalla, että voit työvideota kuvata. Tämä on tietysti myös yksi, että jos ollaan alalla, voisi ajatella, että Mel Nurse olisi hoitoalalla, niin eihän sen tietenkään tuu kyseeseen, että siellä sitten kuvaillaisi GoPro-kamera päällä, kuljettaisiin siellä jossain vuodeosastolla. Kerran näin muuten Afrikassa sellaisen pakkariin, jota en ole Suomessa nähnytkään. Okei, siis olet ollut Afrikassa ja mä oon muuten nyt Suomessa sellaisen pakkarin, mitä mä en edes tiennyt, että on niin olemassa. Tai mä en ole niin ainakaan saanut selville, että mikä se pakkari on. Mun on itse siirkin pitää tehdä sellainen video, että
että joku voisi jeesaa tunnistamisessa. Itse opiskelen eka vuotta logistiikkaa, katon videotasi ajanvietteenä jo opiskeluna, niin loistava juttu. Ja tosiaan toivomuksia voi laittaa, että mitä sä et haluaisi nähdä. Ootko kattanut jenkkien roskakuskin hommia? Kerää OK-taloalueella kaikki kyytiin, mitä siellä on jätetty. Pesukoneet, kirhyt, jätteet, jne. Joita varmaan just johtui siitä, että voisi kuvitella, että jenkeissä tuo jätteiden lajittelu ei ole vielä niin hyvällä tolalla kuin Euroopassa, jossa nämä kierrätystavoitteet vaan tiukentuu. Olisiko ollut 60% pitäisi, tai 65% jätteistä pitäisi saada kierrätettyä Euroopan unionissa vuoteen 2035 mennessä muistaakseni, niin tämä homma tulee tiukentua entisestään, ja nytkin Suomessa jätelaki muuttui vähän aikaa sitten, niin nämä lajitteluvelvoitteetkin tiukentuu. Mutta se tarkoittaa lisää työpaikkoa, jäteauton kuljettaja tarvitaan enemmän, koska sitä kerättävää on enemmän. Jollain tämmöisellä vähintään 10 000 asukkaan taajama-alueella biojätteen erilliskeräys tulee pakolliseksi, tarkoittaa sitä, että vaikka 5000 omakotiasukasta ottaa 1-2 biojäteastia, me tarvitaan 5000 mukille tyhjennys vuodesta 2024 alkaen, niin tarvitaan kuljettajia tekemään niitä tyhjennyksiä. Mutta jenkeissä tosiaan on tullut aina satunnaisesti vastaan niitä videoita, missä tosiaan sinne lentää kaikenlaiset kamaat, mutta sielläkin näyttää, että läämärit saa hyvin kyllä pakattua ne kyytiin, ei se puole. Ajaako vanhempia kuljettajia roska-autoa? Mä näin nuorempia kuljettajia. Ja siis kyllä vanhempia kuljettajia on ajamassa, tuossa tuli itse asiassa vähän aikaa sitten kommenttia, että tällainen, mitähän hän on laittanut, oliko 40 vuotta ajanut pakkaria ja muisti meikäläisen tältä Pieksämäen ajolta, kun olin siellä Pieksämäellä tosiaan ajamassa. Siitähän on tämä tämmöinen video, missä minä muistelin sellaisia erinäisiä tapauksia, mitä siellä Pieksämäellä tapahtui, ja toi hieno kalastajahattu oli silloin luukkina. Mutta viimeiset kommentit vielä tästä. Moni ajaa jäteautoa, koska haluaa kuntoilla työssään, niin se on just näin, että siinä se työ on tällaista liikunnallista. Mä käytän mielellään sitä ilmaisua, että se on liikunnallista. Kiitos Aki, jatka ehdottomasti täällä tuben puolella. Kyllä tässä on nyt oikein hyvä vauhti saatu päälle ja video tulee ulos. Ja kiitos Heikille aktiivisesta kommentoinnista ja hyviä löylyjä. Ja Malenurselle myös. Ja RV Finille laita tosiaan video tulemaan. Mä ainakin haluaisin nähdä. Ootko katsonut MR.fix 2000 kanalta videota, kun kanassa jäteauto käy? Se on täysin automaattikin, ei tarvitse siirrellä astioita. En ole kattanut, mutta voisi käydä kyllä katsomassa heti. Roska ei lopu koskaan, on raaka fakta. Tästä on tykätty tehdä se muoto, että ympäristöhuollon ala työllistää aina. Et jos joku ei lopu, niin se on toi roska justiinsa. Mielipide nykyistä rakennusten rakentamista jätekatoksista ennen muista roskakuskin näkökulmasta. Niin en tiedä, onko se nyt muuttunut välttämättä vuosien saatossa siitä mihinkään, mutta kovasti voisi sanoa näille kaikille arkkitehdeille, että niin kuin oikeasti ne piirrosohjelmat ei yleensä riitä niin kuin tosielämässä. Tai kun niillä piirrosohjelmalla siellä käytetään jotain kaksakselista kuorma-autoa, joka on ehkä 9 metriä pitkä, niin se ei vastaa sitä, että sulla on kolmeaksinen pakkari, jonka pituus on voisi olla ehkä 11-12 metriä, niin se tosiaan on sitä reunojen nuolemista ja kaiken maailman kukkaruukkujen ja muurien ja räystäiden varoamista, kun tosiaan sinne lähdetään sellaisella niin kuin tosielämän kokoisella autolla sitten siihen pihoihin ajelemaan. Että kyllä niin kuin monesti voisi sanoa, että niissä kyllä säästellään niissä tiloissa, niissä senttimetreissä. Että se on niin kuin mun mielestä vähän tympivää. Ja tietysti kun tällainen niin täydennysrakentaminen on ollut kovassa huudossa, että keskustoihin rakennetaan lisää johonkin sisäpihoihin, muutenkin niin ahtaisiin paikkoihin, niin se tarkoittaa monesti myös sitä, että sinne autotkin joutuu peruuttaa ahtaisiin paikkoihin. Mutta sitten toisaalta voi olla myös, että se jätehuoneen ovi tulee siihen kadun puolelle, että sä saat auto jätettyä siihen kadun varteen. No se on tietysti taas asia, mistä voi olla, että nämä minä pysäköin pyörätielle, sun muut ryhmät sitten riemastuu, koska moni kuljettaja saattaa sitten oikeasti ajaa sen auton siihen oveen viereen, eli se on käytännössä just ehkä siihen nielkakäytöön pyörätielle. Ja rahaa on kuin roskaa, kun paskea ja paskea ei lopu koskaan. Näihin sanoihin voit melkein päätää tämän lähetyksen vielä muutaman kommentin kautta, mihin ne pelistriimit jäi, niin
ei ole ollut aikaa pelata, mutta siis onhan niitä kiva tehdä, mutta nyt ei oikeasti ole ollut aikaa. Olisiko mahdollista saada jossain vaiheessa uutta videoa Kojotin kanssa jakelua tuon ajoista? Aivan mahtava video, johon ainakin itse palaan uudestaan ja uudestaan. Hyvä toivomus, ja mä voisin vaikka Kojotille laittaa terveisiä, ja jos ei itse näe tätä, ja sitten itse asiassa tämmöinen TikTokki tehtiin Kojotin kanssa, kun Kojotti kävi katsomassa pakkarikuski hommia, että haluaisiko hän lähteä niin, ja totesi, että jotakuinkin, että en mä rupea 3 herää yöllä sen takia, että lähtisin roskia ajamaan, niin se oli aika lailla sillä selvä se homma sitten. Ja Jopi, terveäkin, hyviä videoita jatkaa saman malliin. Aloitin juuri työt Taipaleella, kun sinä lopettelit. Okei, oliko tämä sitten kenties järven päässä? Mutta mä tosiaan lähdin sieltä sitten takaisin ajelemaan roskia, että nämä tuntuu omita hommita, näistä mä oon tykännyt, ja ehkä se on sitten näkynyt näissä videoissa vuosien saatossa sitten. Aiotko pitää lisää liivejä, niin ilman muuta voisi. Tämä oli oikeasti aika hauska liive pitää. Ja tähän jäi vähän katsottavaa, noita vanhoja videoissa haluan ispitää liveen. Mutta kyllä mulla on pyöritellyt vähän tuossa muitakin ideoita, että mitä vois niin kuin livenä pitää. Että ei tämä nyt tähän varmasti jää. Että ei sen puoleen. Mä laitan niistä sitten totta kai sitten samalla lailla infoa etukäteen sitten. Että semmoisena niin kuin tulevana liveenä se sitten näkyy YouTubessa ehkä just joku viikko aikaisemmin. Mut joo, lihuri lauantai vuoroja silloin järven päässä, kyllä. Sitten hävisit listoilta. Näinhän siinä pääsi käymään. Ja nyt mä taidan hävitä tästä livestä, eli kiitos tosi paljon teille kaikille tästä mukana olemisesta. Ja oli se hauska live. Uutta videoa tulee ihan lähipäivinä. Viime maanantain työvuorosta tulee tosiaan semmoinen työvuorovideo, kun sitäkin tuossa toivottiin. Ja se on just näin, niin kuin Jerts 93 kirjoittaa. Se on morjesta.